köyhän miehen lennokkeja. Eihän kukaan edes tiedä, ketä noin on. Tää ei selittää. Tervehdys, tästä lähtee Legalize uusi jakso. Mä sanoisin, että tulee olemaan kaikkien aikojen Legalize jakso. Todellakin. Nyt me saadaan tää niinku, kausi oikeasti käyntiin ja eletty mukana tässä liigakaudessa. Tämän seuraavan, en tiedä kauan tää tulee kestämään, mutta podcastin, videopodcastin aikana käydään siis läpi runkosarjan sijoitukset liigassa. Let's go. Let's go. Ohjelman tarjoaa nopeampikasino.fi. Vedonlyöntiä vauhdilla. Joo, tosiaan tänään on nyt sitten vähän eri kaava, eli otetaan ihan puhtaasti vaan käsittelyyn 15 liigajoukkuetta. Ehkä Ebel katsaus loppuun. Ebel katsaus tulee loppuun, okay. Halusitte tai ette. Okei, okay, hienoa, mä haluun. Mutta meillä on 15 jengiä tässä. Lyödään runkosarjan sijoitukset. Olisiko idea se, että käydään joukkue kerrallaan. Ei mennä niin kuin sija kerrallaan, vaan otetaan joukkue ja käydään läpi, missä kummallakin se sitten on arviossa. Joo, kyllähän tämä meidän arvio runko tai tieto runkosarjan sijoituksistahan on varmaan tosi yhtenevä. Jos tulee ongelmia, niin sitten tuo on erittäin hyvä niin idea. Jos tehdään niin, että otetaan vaikka viime kauden runkosarjan sijoitusten perusteella, eli viime kaudellahan Lukko voitti, Jyppi oli viimeinen, niin mennään tämän viime kauden taulukon mukaan alhaalta ylöspäin joukkueet. Käy oikein hyvin. Se on ihan itse asiassa kivakin verrata, että miten ehkä meidän mielestä sijoitukset muuttuu viime kaudesta. Joten näin ollen ensimmäisenä käsittelyyn Jyväskylän ylpeys Jyp. Kyllä. Jypillä oli vaikea, koko rintamalla vaikea viime kausi. Oli. Ja ja voin nyt jo kertoa, tulee olemaan myös tämä kausi. Tulee olemaan tämäkin kausi. Oot samaa mieltä? On ihan siis mun mielestä niin kuin Jyppi ei mun papereissa, ei nouse kuin Räikkönen lähdössä, eli että päinvastoin. Mulla on täällä, Jyppi on pahna pohjimmaisena mulla laitettu. Onks Jyppi siellä 15 sun Jyppi papereissa? On samalla siellä kuin viime kaudella. Sehän on toisaalta, niin ei mennä alaspäin. Se on hyvä. Niin kuin ei voi mennä. Niin. Normaalisti ja tuolla mentäisiin Mestikseen tai ennen vanhaa divariin. Niin, ja nyt olisi se hienoa, kun olisi. No olis kai. Siis kun mä näkisin, että jos olisi mahdollista tippua, niin uskon, että Jypin joukkue näyttäisi paremmalta. Niin, kun tuossa Jypin joukkueessa, mä sanoin jo tässä kohtaa, mä laitan myös mun papereissa liiga jumbo runkosarjassa on Jyppi. Tuossa on uusi koutsi. Joo. Ahvenjärvi voi olla itse asiassa ihan hyvä koutsi tuohon jengiin. Se on niin kuin jyppiläinen. Se on siellä DNAssa. Mä näen sen niin kuin hyötynä. Mutta ihan jos me lähdetään tuosta niin kuin Veskari-kaksikko Ruusu Parkkinen, niin kun sun jengi siinä edes ei ole kovin vahva. Ja sitten sulla on lähtökohtaisesti niin kuin sieltä keskikastin alapuolelta molemmat veskarit. Niin se on molemmilla, tosi vaikea tilanne. Kyllä, molemmilla alle 8 ja korjaa 90 todennäköisesti viime kaudelta. Ruusun kanssa on pelannut. Aivan. Pelannut, on ollut aina vähän tuloillaan. Niin. Parkkista en tunne niin hyvin, mutta joo, mä oon ihan samaa mieltä kyllä, että todella niin kuin katsomaton kortti vielä liigatasolla. Ja eikä toi puolustus sitten niinku siitä oikein, se onhan siellä kapteeni Jan Skotka siellä tietenkin. Hei, siitä mä haluan ottaa kiinni. Siis tää on ilmeisen kova pelimies tää Skotka. Ei kysymys on siitä. Mutta mun mielestä koko Jypin ongelma kiteytyy loppuviimein siihen, että sulla on sieltä niinku viime vuosina lähtenyt aika paljon kokemusta, kyllä, jyppiläisyyttä. Pois nyt viimeisimpänä Immonen ja Tuppurainen. Ja sitten tilanne on se, että sä tuot tsekkipoika Skotkan, joka Skotkan lailla lentää, niin siivet levittää Jyväskylään ja C-rintaan. Niin kertohan toi kaiken siitä, että joku johtajuusvaje on aika kova tuossa joukkueessa. Joo, se on jo varmaan just näin, että se ei välttämättä, niin kuin, se voi olla, että Skotka on hyväkin kapteeni. Tässä ei ole nyt kyse siitä siis kaikille tiedoksi, vaan enemmän se, että se kertoo siitä, että siellä ei ole ketään muut laittaa, että se joudut laittaa ulkomaalaisen ensimmäisen vuoden, ei ole peliäkään pelannut jyppipaidassa, niin se joudut laittaa sen kapteeniksi, koska kyllähän sillä haetaan myös vähän sitä, että se edustaa myös sitä seuraa. Ja Skotka, niin
ei jää toistaiseksi edusta. En tiedä miksi esimerkiksi Jere Turkulainen, joka käsittääkseni varakapteenin virkaa toimittaa yhtenä niin miksei hän on kuitenkin pitkään pelannut ja pitkään, mutta on kuitenkin 22-vuotias vasta, mutta on varmaan on ainakin 3-4 kautta varmaan niin pelannut että siinä on semmoinen niin kuin itselle ollut semmoinen ehkä, mutta se voi olla, että ei ole valmis vielä täyttää niitä saappaita, mutta en ole niin kuin potentiaalihan tuolla on potentiaalisia pelaajia, mutta mun mielestä tulee liian aikaisin kyllä Jypille, että siellä on rakentumassa vasta ja toivottavasti niin kuin talous ja muu tausta saadaan kuntoon, että tohon pystyy rakentamaan päälle, mutta vaikeat näyttää. Niin, potentiaali nimenomaan Puistola varmasti tulee. Turkulainen hieno pelaaja, Lämpert. On siellä niinku jätkiä. Severi Lahtinen, mä tykkäsin kyllä, ja Helenius ja Niko Seppälät ja mun paperista hyökkäys on sarjan huonoin. Mm. Ja kun tiedetään, että ei ole niinku hirveästi resursseja, moni joukkuehan on kesken. Nyt täytyy huomioida, että me tehdään arviot tämän hetken tietojen mukaan. Paljon tulee uusia pelaajia vielä joukkueisiin, mutta Jyppi ei lähtökohtaisesti ole se, mikä nyt enää ihan hirveästi revittelee, koska talous. Ei. Niin senkin takia aika turvallisin mielin 15 on Jypin sijoitus. Me oltiin samaa mieltä ja. Eli mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Koska seuraavanahan meillä on sitten viime kauden taulukon perusteella Jukurit. Joo. Paljon kohistui Jukurit. Oikein Olli Jokinen on Liigaliitteen kannessa urheilulehdessä. Kyllä. Paljon puhutaan Jukureista, kovat odotukset. Lennart Petrell, nostaako Jukurit sijoitustaan sieltä 14? Kyllä nostaa. Katsotaan vähän, mitä me ollaan laitettu tänne tossa. Joo. Jukurit nostaa sijoitustaan. Mä uskon, että ei ole huvikseen laitettu Olli Jokisen kuvaa lehtien kansi. Hän on yksi sarjan mielenkiintoisimmista persoonista tänä vuonna. Ja ehdottomasti. Pidän erittäin hyvänä hakuna Jukureille, että katsomaton kortti ja tuossa noin kuin muistan vaan esimerkiksi Petteri Sihvosen niin dumanneen Jukurit juuri tämän takia, että koska toi kortti on niin katsomaton valmentajan rintamalla, niin sitähän se on, mutta mä haluaisin nähdä siinä myös semmoisen niin kuin positiivisen vivahteen, että Jukureja myöskään resursseilla ei ole ja ei pysty hankkimaan ihan kärkivalmentajan nimiä. Joo. Ei pysty tarjoamaan semmoista projektia, niin silloinhan sä joudut tavallaan kehittämään ja tuomaan niitä valmentajalupauksia ja vähän kokemattomampaa. Ja sitten tuossa on niinku ihan kaikista valmentajista poikkeava, että ei ole hirveästi niinku kotimaassa näkynyt, vaan on pyörittänyt omaa klinikkaan Floridassa ja pelaaja, joka on esimerkillinen johtaja, hyvä johtaja peliuraltaan, se ei varmasti ole kadonnut mihinkään. Kiekko tietää myös huippuluokkaa. Saanko tulla väliin? Tässä on niin, mihin mä otan kiinni. Että saa vähän dialogia käyntiin. Ostan paljon, mitä sanot. Mm. On mielenkiintoinen. Mutta sitten noilla resursseilla ei saa parempaa. No, Saipa sai mestarivalmentaja Pekka Virran. Et olisiko niin kun vaikka voinut olla kuitenkin Pekka Virta ajatuksellisesti Jukureihin siinä, missä Olli Jokinenkin. Kumman sä otat, jos sä saat noista valita? Mä ottaisin 10 x 10. Pekka Virran. Joo, toki niin kuin jos mä rupesin miettimään niin, se on hyvä kysymys. Mehän ei tiedetä, että onko näin ollut, mutta kyllähän se, jos sä katsot taaksepäin Jukureita, niin eihän siellä ole Pekka Virtoja ollut. Ei, mutta jos sä katsot resurssikysymykseen, kun mennään, niin et sä tonne ihan... Se on taivaanlahja. Ja Pekka Virta alemman kastin Saipa oli viime vuonna kolmanneksi viimeinen, niin se on taivaanlahja. Se on sitä. Taivaanlahja, se ei ole mikään, niin kuin se on se poikkeus, mikä vahvistaa säännön, koska ja sen takia mun pointti on se, että mä tykkään, että Jukurit tekee jotain ihan toista kuin mitä Helt voisi olettaa. Joo, hyvä. Ja mä tykkään Olli Jokisen valinnasta. Mä en usko, että se kantaa playoffeihin, sitähän tässä kysytään. Joo. Mä tykkään. Ikävä kyllä, mä olisin halunnut
tosi mielelläni laittaa Jukurit playereihin. Mä tykkään hankinnoista, mitä on tehty. Siellä on kiinnostusta, siellä on Jormakkaa, siellä on Tuppuraista. Tuppurainen teki 34 pistet kuitenkin viime kaudella. Joo, se on paljon. Immonen kumppanit. Jormakka parhaassa iässä. Rindeli, Palmu. Siis siellä on todella, todella paljon hyvää. Mutta mä jotenkin näen, että tuossa että on yksi muu yllättäjä, joka menee vielä Jukureiden tiellä. Mä olin ihan varma itse asiassa, että mä pistän Jukurit Mut mikä sun menee playereihin. Se on, ootas nyt, se on niinkin paljon kuin 12. 12. Mun sijoitus Jukureille on 14. Okei. Olin muuten ihan varma, että sä pistät pudotuspeleihin. Mun täytyy Lennu sanoa, että mä arvostan. Koska nyt mun mielestä semmoinen yksi asia, minkä mä haluan katsojille ja kuuntelijoille sanoa, niin näissä arvioissahan ei saisi antaa vaikuttaa sen, että onko joku kiva jätkä. Mm. Tai onko sillä paljon kavereita kiekkopiirissä, tai onko se niin kuin kiinnostava väriläiskä. Mm. Vaan tässä pitää katsoa kylmän pragmaattisesti. Kyllä. Suhteessa vastustajiin, suhteessa kilpailijoihin, niin onhan Jokinen koko valmennustiimin kanssa, ei pelkästään se Jokinen, vaan koko valmennustiimi, onhan se niin kuin todella niin kuin katsomaton kortti. Parhaassa tapauksessa henki päälle kympin joukkoon, mutta mun papereissa veskarit taas. Tosi kokemattomat veskarit. Mä vähän haistan, että Jokisen Jukurit tulee pelaa sellaista rapsakkaa peliä, jossa kyllä maaleja syntyy, mutta siellä tulee vaan niitä ylivoimahyökkäyksiä omaan päähän. Joo. Ja tää tulee olemaan, nyt ei ole kysymys siitä, että monesko Jukurit on 10 kierroksen jälkeen. Ne voi ottaa vaikka kuinka lentävän lähdön. Mutta kun ruvetaan olemaan niin kuin joulukuun alussa, niin ei toi Jukurit lennä millään pudotuspeleihin ja suhteessa vastustajiin. Jukureillahan on itse asiassa, mä katsoin hyvinkin itse asiassa yksi pointti, minkä mä olin sanoa, niillähän on, mikä voi vähän pelastaa, koska niillä on semmoinen joukko, missä on potentiaalia. Mä näen, siellä on hyviä hankintoja ja tosiaan niin kuin mun mielestä on hyviä pelaajia paljon. Se ei ole ihan niin laaja se materiaali. Niillä on aika hyvä toi syyskuu ohjelman suhteen. Ne on tosi liikan vaikea muistaakseni lokakuun 13 peliä. Eli jos ne saa hyvän startin, niin niillä on mahdollisuus tuossa tahkoon ja tuohon alkuun semmoinen tulos, mikä saattaa sitten viedä ne playereihin. Siinä on niiden mahdollisuus se mun mielestä. Jos huono lähtö, syyskuussa on pelejä, mitkä niitä keskikastin joukkueet ja alemmankastin joukkueet vastaan, mikä jos ne pystyy niitä voittamaan ja saada päälle siihen, että lokakuun 13 liigapelissä pystyy tehdä tulosta, niin sitten se voi kantaa. Ja se ei dumata täysin, mutta näillä tiedoilla, niin mitä mulla on, niin tällä hetkellä mä laitoin ne siellä 12. Ja mulla 14. Ja kun tätä katsoo tätä podcastia ja kuuntelee myöskin paljon median edustajia, niin kyllä mä vähän kuraa annan siitä, että katsokaa nyt kuitenkin ne kokonaisasiat niin kuin riippumatta siitä kukaan niin kuin mikäkin. On. Se on niin kuin, tästä mun mielestä meillä niin kuin hyvä lähestyminen. Otetaan seuraavaksi mun heikko kohta. Nyt tullaan mun heikkouteen. Noniin, anna se tulla. Pekka Virta. Saipa oli viime kauden 13 mun papereissa, koska Pekka Virta, mä sijoitan Saipan sijalle 10. Muutama sija ylöspäin. Ja mä nyt tässä, mutta mä en esimerkiksi tunne henkilökohtaisesti Pekka Virtaa, vaikka joskus onkin ryypännyt liigaristeilyllä hänen kanssaan, vaan mä yksinkertaisesti katson Pekka Virran olevan niin kova valmentaja ja niin sopiva valmentaja lähtemään tuollaiseen uuteen projektiin. Se tuo virtaa, se antaa uskottavuutta, se saa vietyä pelaajia eteenpäin. Ja siksi mä laitan Saipan siellä 10. Okei. Mikä sulla? Mä mietin, että jos ruvetaan niinku ihan samalla ja purkamaan tuolta, niillä on ihan sama maalivahtitilanne kuin vaikka Jypillä. Kaksi ihan niin kuin katsomatonta korttia tai vielä. Tai Jukureilla. Joo. Ja ketäs Jukureen muut oli? Ignatiev tuli Kiekkovannasta. Niin, ja sitten oli Salminen. Niin. Joo. Aika. Toki niin kuin, no joo, pieni otanta. Ei mennä siihen, mutta on kyllä. Ihan totta. Ja siellähän on McIntyre tullut takaisin. Iso paluu. Koskiranta kapteenina ja on niinku, mä menin vähän tohon samaan ajatusmaailmaan, mutta sit kun mä rupesin kattoo, niin mun mielestä niin toi
ryhmä ei ole sellainen, millä niin kuin Pekka Virta saa mitenkään Saipaa playereihin. Pekka Virran takia mä laitoin siellä 11. Nyt mua harmittaa, mutta sille ei nyt varmaan hirveästi väliä Jukureille tai Saipan kannattajille, onko se siellä 11 vai 12, mutta ehkä nyt just niin voisin jopa niin kuin vaihtaa vielä päittäin paikkaa, mutta yhtä sama ulkon playereista mun papereissa ja en mä tiedä. Vaikeat näyttää vähän Saipan kausi tälle etukäteen, että kyllä on vaikka ihan hyvin on harjoituspelit mennyt, niin silti sanoisin, mutta ihan kohtalainen heti ekana viikonloppun KK kahdesti vastassa ja sitten HPK ja siellä on Jyppi ja Pelsui vielä syyskuussa, että on siinä hyvät mahdollisuudet niin kuin starttaa kausi silleen kuin pitääkin, mutta ihan hyvät perustelut, ja mä oikeasti lasken ton Virran okei, Lappeenrannassa on myös semmoinen niin kuin tietty struktuuri olemassa. Niin kuin mikä vuosikymmenten aikana sinne syntynyt, siellä on joku kulttuuri, joku perimä, ja tavallaan Virta on siihen hyvä piristysruiske, plus, että okei, sä et vielä tiedä, mehän pitää vielä tämän jälkeen pari jengiä pudottaa pois sääleistä, mutta suhteessa näihin bottom 5 jengeihin, mitkä mulla tuolla on, niin mun paperissa ehdottomasti Saipa saa valmennuksellisen edun suhteessa vastustajiin. Pari vielä jäljellä. Joo. Viime kauden 12 siellä runkosarjassa ässät. Heittääkö Petrel tänä vuonna pudotuspeleihin? Ei heitä. Ei heitä Linnanahdekkaan. Ei. Tulee vielä tulee yhden sijaan alaspäin. Mulla on siellä 13. Porin ässät. Ässät on jonkun uuden äärellä vähän tuntuu, että siellä on niinku ihan semmoista hyvää, että jotain pöhinää päällä, ja mut kyllä se sitten, kun rupeaa taas katsomaan niin nuorta pelaajaa, eteenpäin menevää pelaajaa hankittu, että siellä on sitten, sanotaan, että siellä on sitten toki niinku sen Jarno Kärki, Sakari Salminen, kumppanit, niin Alexander Ruuttu, ketä on sitten... Teemu Lepaus. Joo, on sitten niinku tukemassa näitä nuorempaa kaartia, mutta kyllä mä näkisin, että siinä on enemmän ehkä niinku jopa vähän niinku liikenne ollut negatiivinen, pelaajaliikenne viime kauteen verrattuna, ja ei pidä unohtaa, mikäs tää oli, tää maalipörssi Wenströmiä. Sieltä tippuu iso määrä maaleja pois, ja kuka nousee tilalle, niin sen verran kysymysmerkkejä toistaiseksi ässillä, ja laitoin siellä 13. Se tuossa kärki on mielenkiintoinen, siis todella kova paluumuuttaja. 27 ikä, eli parhaassa iässä. Kyllä. Isokokonen sentteri. Muistaakseni paras suomalainen maalintekijä SHL:ssä viime kaudella. 16 maalilla. Oliko 16 peli? 16 oli 50. pelissä. Joo. 11 syöttö voi olla. Tämä on tosi kova pelaaja, ja se on ihan selvää, että Jarno Kärjen on pakko onnistua. Se on niin kuin ihan keskeistä. On, joo, kyllä. Mutta niin jos katsotaan vaikka äsken nimettömään Saipaan, niin onhan ässillä täällä. Teemu Lepaushan on liigatasolla edelleen sellainen, jolta niin kuin varmaan tekee hyvää vaihtaa maisemaa. Mun käsittääkseni siellä on vaan vähän loukkia nytte. Useammallakin S-pelaajalla, että se voi vähän vaikuttaa, mutta on siellä niin kuin mielenkiintoisia nimiä. Sitten puolustuspäässä on niin kuin, niin, mitä siitä puolustuspäästä sanois? Siellä on pari aika mielenkiintoista kaveria, ja ylipäätään niin kuin, aika hyvin totesit, mä oon samaa mieltä, S on sellaisessa niin kuin kiikun kaakun vaiheessa, Ruuttu, Lepaustyyppiset jätkät, niiden pitää löytää se uusi vaihde. Ja sitten Ari-Pekka Selin, päävalmentaja. Selinhän on viimeinen sopimusvuosi, ja nyt on vähän ehkä sen IFK-visiitin jälkeen, niin silloin oli tähti nousus, nyt se on ehkä vähän laskussa. On se vähän laskus. Musta tuntuu, että en näe kyllä hänelle jatkoa Tommi Kerttulan papereissa tulevaisuudessa tämän kauden jälkeen.
Ja jos yhtään semmoinen henki leijailee siellä käytävillä, niin se ei voi olla vaikuttamatta. Mä jotenkin, pakkipää on mun mielestä Ässien heikkous, hyökkäyspäädyssä on paljon kiinnostavaa, mutta sitten taas niin kuin Selinin semmoinen pelitapa. Eks niin? Se osaa laittaa niin kuin hanat kiinni, mutta jotenkin mä en saa Ässien ton ylemmäksi, mä oon siellä 12. Niin, kyllä se varmaan niin kuin usein ainakin se, mitä mä Selinin tunnen, niin kyllähän hän niin kuin on se johtaja siinä ja osaa delegoida sitten peliä. Joo. Peliä, että joo, en tiedä. Mä en kyllä lähtisi niinku Seliniin kuitenkaan, niin mä en ihan lähtisi kuitenkaan ihan pitämään menneen talven lumia, mutta se, että jatkuuko niinku kotikaupungissa homma, niin se jää nähtäväksi, tämä viimeinen vuosi näyttää, mutta mun mielestä kuitenkin niin ihan kohtalaisesti onnistunut, että ei ole hirveästi niinku, eihän se ei ole, niin kuin palikat ei ole kyllä ihan kaikista parhaimpa, mitä tuossa monella muulla liigakollegalla. Totta, Jässät oli ihan karmeassa tilanteessa silloin pari vuotta sitten. Kyllä. Eli mulla siis 12, mikä sulla oli 13 vai? Joo. Noniin. Mä veikkaan, että seuraavasta joukkueesta saadaan keskustelu, nimittäin viime vuonna viimeisenä pudotuspeleistä pullotti ulos HPK. Kyllä. Siellä luku 11, nyt mua kiinnostaa, mikä on sun näkemys HPKsta alkavalla kaudella? Mä en ole yhtään playoff-jengiä vielä maininnut. Et niin, tuleeko nyt? Mutta sitten on toinen sitten, että en ole myös maininnut sijaa 14. Ja näistä kahdesta, niin kyllä HPK olin aika lähellä, että olisin laittanut viimeiseksi. Okei. Että, vitsi, mä en ollut ihan varma, että oot sä niin hullu, että sä heität pudotuspeleihin. En ole. Siis mun mielestä niin kuin mä tuossa arvoin, että kumman mä laitan viimeiseksi, Kerhon vai Jypin, mutta onhan sitten Kerho on laadukkaampi joukkue paljon, mutta mä en näe sitä. Mun mielestä toi niinku Elmeri Eronen, Markus Kankaanperä, Santeri Lukka, Emeli Räsänen, Petri Kontiola, Mikko Lahtela, Jere Innala, Harri Kainolainen, Kristian Komppe, Valtteri Puustinen, Miska Ronkainen lähtenyt. Yep. Ja tilalle tullut, no Filip Korne, tuttu mies. Joo. Mutta muuten. No Pihlström tuli nyt tuoreena. Aivan, joo. Ei auta. Ei se, kun Pihlström ei ole innalla. Se on se juttu, että ei Pihlström ole samanlainen maalintekijä Valtaimerista. Ei ole. Paljon lähti Kontiola, innalla Eronen pisteitä. Toista sataa. Ihan hirveä määrä. Että ei tämä niinku, on se fakta. Joo, että Laurikainen hyvä maalissa. Ihan superhyvä. Ihan superhyvä, se on niinku kyllä. Vahvuus. On, mutta ei Arto Laatikainen edelleen hyvä, todella hyvä liigapelaaja, liideri puolustukseen, näyttää suuntaa. Se oikeastaan siitä lähti viime vuonna Kerhon nousu, kun Laatikainen ja Kankaanperä tuli. Mä muistan, niin mä en tiedä, Kankaanperä oli voittoprosentti varmaan kuin 80 siinä loppukaudessa, että mutta ei, siinä on Toivolalla, kyllä Toivolalla, urheilujohtaja Toivolalla siis, niin on kyllä niinku vielä jos vaan pelimerkkejä löytyy taskusta, nyt pitää käyttää, koska ei se Ikonen, Collins, Johnston, Pelli, Laurikainen, siinä kärkeä, Nenonen, tietty kapteeni, Korne, niin vähän kiire tulee ja veikkaan, että tullaan nähdään väläytyksiä nuoria pelaajia, toivottavasti tulee uusia, mitä Kerhosta on tullut viime vuosina, noussut liigakartalle ja jopa Euroopan huipulle, niin Mannisia ja kumppaneita, niin tarjoaa ponnahduslauda nuorille pelaajille nousta, mutta ikävä kyllä hämeenlinnalaisfanit, niin en anna sen enempää tälle kaudelle. Ja tuo on hyvä pointti, että nyt niitä pelimerkkejä kannattaa pelaajin käyttää, koska siis tosi mielenkiintoistahan nähdä, miten HPK lähtee syksyyn, koska se viime syksykausi oli aivan katastrofi. Kun sitten taas se kevät oli sensaatio. Ja mun oma veikkaukseni on se, että Tiilikaisella toinen kausi, ne on ottanut opiksi jostain virheestä viime kaudella. Ne ei tule pelaa missään nimessä niin heikkoa syksyä kuin viime syksy. Odotas tuohon, mä katson tästä läpi. Mulla on tää merkitty. Okei, niillä on eka peli Tappara, Kärpät, sitten on Ässät, Saipa, Ilves, HIFK, Kalpa. Siinä on niiden startti. Ja sitten tulee IFK, Jukurit, IFK, Sportti, Kärpät.
Että aika se, kova. Se lähtö on vaan taas aika kova. Mm. Ja jos se, niin kuin, se on hyvä pointti. Et se mulla oli tonne vielä merkattu. Mutta ja niin, mitä kulki, heillä kulki sarjapeleissä, tai ennen sarjan alkuun, siis on kulkenut ihan hyvin tuolla harjoituspeleissä, mutta ei vaan niin kuin, mä luulen, että tullaan ikävä kyllä, ei ehkä niin huono alku, mutta huono alku näkemään, ja sitten siinä on se. Tämä on se mun pointti, ei missään nimessä niin huono alku kuin viime kauden katastrofi, mutta sitten kun se ikävä puoli on se, että ei myöskään tulla tuollaista sensaatiomaista kevättä, koska ei tuollaisia keväitä mikään joukkue pelaa kovin usein kuin ei. Viime kauden HPK. Niin mun papereissa, ei mulla tähän lisättävää, puolustus ihan ok, veskari erittäin hyvä, se on niinku iso tuki alkaa. On. Taas hei suhteessa kilpailijoihin. Joo. Suhteessa kilpailijoihin. Kerholla on noista sijoista taistelevista joukkueista ihan ylivoimaisesti paras veskari. Mutta mulla sija 13 ja oliko sulla 14? 14, joo. Mut nyt täytyy sanoa tuohon noin hyvä, unohdin meinaan ton, niin on kiva nähdä Antti Piiström liigassa. Pitkästä aikaa. Siis sehän, eikö se ole mikä vähän? Mikä se lempinimi oli? Piltsi. Piltsi. Joku mikä se oli? On kova ravimies. On kova luistelee. On ja hei vähän semmonen kuitenkin semmonen Suomen kansan tietotapaa kultapoika, kyllähän jengi dikkaa, kun se on pelannut Leijonissa ja hienoja MM-kisoja, niin kyllähän Antti Piiström on pidetty hahmo. On. Kiva jätkä. Täytyy sanoa, että ei silleen yllätä, että aika samoin linjoilla kuitenkin mentiin pahnan pohjimmaisten kanssa, koska tämä on munkin mielestä se helpoin osuus. Mm. Mä luulen, että nyt alkaa tulla tunnetta ja sähköä liigalaispodcastiin, kun ruvetaan käymään sijasta 10 ylöspäin. Kyllä. Sporttihan kampesi itsensä siellä 10 viime kaudella. Niin teki. Ja nyt, hetkinen, sulla on vielä joku joukkue. Mikä on? Ei, mulla on. Mulla sijat 11-15 on käsitelty. Kyllä, elikkä. Mä en muuten laittanut ketään viime vuoden. Siis mun papereissa en edes huomannut. Mun papereissa täsmälleen samat joukkueet, jotka oli viime kaudella, playoffeissa on myös tällä kaudella. Katos vaan. Koska mun kohdalla yksi muutos tuli, eli mä nostin Saipan pudotuspeleihin sieltä kyllä. 13, mutta mä pudotan Sportin sieltä 10, sieltä 11. Mikäs pullauttaa Sportin ulos playareista tänä vuonna? No Sportin pullauttaa Risto Duffa, no ei. Duffalla alkaa kolmas kausi. Mä en ole aina ihan varma, että onko se hyvä asia. Ristohan on mies, joka alkaa olla. Risto on mies. Risto on mies. Risto on mies. Ja mä voin sanoa, että mä haluan, että Risto Duffan haastattelut on niin kuin parasta viihdettä. Semmoista kuivaa huumoria, ei sitä tule missään. Ja muistat varmaan tämän legendaarisen kummelivitsin, että me ollaan hävitty tämä peli. Pivi, joo. Olen kuullut nuorten MM-kisossa Risto Duffan, olisiko ollut puolivälierä vaiheessa Venäjää vastaan tokaisseeni tuon, kun Venäjä meni 1-0 johtoon, niin penkin takaa kuului, että jätkäät, me ollaan hävitty tää peli. Ja täytyy sanoa, että siinä nuori leijonanippu, niin pikkuleijonat niin heräs henki ja voitti pelin. Oi. Joo, Risto on huikea tsemppari. Eikä Risto ainoa valmentaja, mutta Risto on raskas. Risto on raskas, ei olekaan reipas, Risto reipas, vaan on raskas. Raskas Risto niin, pullauttaa. Ja niin on moni muu. Painokoneet seis, raskas Risto pullauttaa Sportin ulos playereista. Sportillahan on kovin jengi, mitä niillä on ikinä ollut. Siis esimerkiksi tämä Holmström, tämä sentteri Ruotsista, on oikeasti. Thomas on oikeasti siis niin kuin Sportin resursseilla. Ihan superhieno haku. Ne on mun mielestä tehnyt oikeasti hyviä hankintoja. Nimenomaan nyt mä suhteutan resursseihin. Ei verrata Tapparan tai IFK-hankintoihin. Mutta kun se viime kauden ongelmahan Sportilla oli se, että maalin tekeminen oli todella vaikeaa. Joo. Ja sitä ne on nyt yrittänyt petrata. Kyllä. Pelaavuutta puolustukseen. Saadaan kiekkoon nopeammin pelattua siihen niin kuin liikkeelle kiekollista osaamista sinne enemmän, mutta kun mä vaan suhteutan sen tuohon kilpailuasetelmaan, okay. Niin mä jotenkin lasken Saipan, huomattavasti nimettömämmän Saipan loppuviimeen Sportin edelle. Mutta jos mä katsoisin materiaalia, niin tämähän menisi toisinpäin. Mutta mulla Sportti sitten vaan, niin jotenkin
jotain siinä tapahtuu. Mm. Jotain siinä tapahtuu. Se on hilkulla, mutta Sportti on viimeinen joukkue, joka jää ulos, koska jonkun on oltava. Ja sullako ei jää? Ei jää, ei jää. Sportti on sama sijalla kylläkin. En nostakaan, mutta vaikka olisi mieli vähän tehnyt. Tosiaan, Axel Holmström olikin. Ei ollut Detroitin mies. Ei ollut, joo. Mikäs Markus Jämsä, urheilujohtaja, lähtenyt NHL-kokemuksen perään. Siis mä tykkään ensinnäkin Sportin maalivahdeista. Niko Hovinen, Rasmus Reijola. On hyvä. On hyvä. Puolustus. Sean Heska, kiva nähdä. On hieno. Ensinnäkin, että saa jatkaa liigassa, tulee tekemään enemmän pisteitä, miten pystyy puolustamaan. Mm-hmm. Se on kysymys kaikille viime vuonna Kärpissä pelanneille pelaajille, ei pelkästään Heskalle. Mm. Mut tulee olemaan hyvä. Ruotsalaishankinnat, tai ruotsalaiset, Stolberg, Holmström, Eriksson, Johansson. En edes muista, onko milloinkaan ollut liigajoukkuessa 4 ruotsalaista. Joo, ne on niin kuin SHL-tason jätkiä. Joo, kyllä. Kyllä, nimenomaan. Laske heidän edukseen sen, että ne ei välttämättä osaa suomea, niin ne ei ymmärrä jokaista Riston juttua. Se voi olla hyvä, ja sitten kuitenkin kaupungilla niin puhutaan. Niin. Tietenkin. Niin, totta. Mä oon ihan oikeastaan samat perustelut, mitä sulla, paitsi mä näen enemmän positiivisena sen, ja tää, että jos ei voita tässä tapauksessa, niin valmentajapelaajia, ei laiteta valmentajapelaajia isommaksi, niin sen takia mulla on niin, että Saipa ulkona ja joo, Sportti sisällä. Joo. Tää, kun katsoo siis nimilistaa Sportilla, Keränen taisi tulla jo aikaisemmin, mutta tavallaan niin kuin kesken kauden Keränen, sitten siellä on Talaja ollut jo jonkun aikaa. Mm. Siis oikeasti tuossa joukkueessa on aika paljon nimekkäitä laatupelaajia. Ja sitten on nimet vielä onnistuu, mutta kun just se, että pistäkää palautetta Sporttifanit sitten, kun on ollut täysin väärässä, mutta jotenkin mä näen, että ennemmin tai myöhemmin, niin jotenkin alkaa joku hyytyminen tapahtua. Mm. Joo. Ja mä en nyt meillä tehty sitä, mutta ehkä me voitaisiin, ja eihän me ole puhuttukaan siitä, niin mä nostan tässä nyt pienen noston, eli Valtteri Viljanen ja Emil Johansson, niin puhuit nimekkäistä äijistä, niin tässä on pari semmoista ehkä vähän nimettömämpää, joo, ja jotka tulee puolustuksen tuki alkaa olemaan. Viljanen hyvä pelaaja, teki 20 pistettä viime kaudella. Emil Johansson oli, olisiko ollut toissa kaudella ja vielä Ruotsin EHT-tuurin joukkueessa, että 25-vuotias pelaaja, niin en tiedä, katsotaan miten mennään, ja mun mielestä se tuo Heskan kanssa semmoista tukea sinne että tämä tulee olemaan playoff-joukkue. Ja oli lähellä, vähän ehkä sanon, että ei ollut kaukana, ei ollut kaukaa haettu, että olisi pullauttanut Kärpät ulos playereissa, vaikka se ei tuloksellisesti ollut niin, niin lähellä, mutta silloin ehkä Sportille kävi se maaliero-ongelma tuli siihen, että ne hävisi sen vaan niin pystyy sen pelin himassa. Mutta ei mitään, hei, Sportti, tykätään Sportista, Sportin panostuksista, joo, ja toivotaan, että siellä saadaan sitä vähän samaa, mitä ollut jo Mestiksessä ja mitä oli nousukauden jälkeisen aikana semmoista. Ja hieno koti yleensä. Tervetuloa helvettiin tyyppistä meininkiä. Eli Kotka lentää playereihin yksispaperissa. Mulla jää just ulkopuolelle. Niin. Mutta joo, aika samoin edelleen mennään. No miten sitten KK? Alkaako nyt tulla jo eroja? Viime kauden 9 runkosarjassa Kouvolan KK. Kyllä. Mikä on nyt? KK parantaa. KK on... Nyt päästään vauhtiin. KK on mun papereissa Sportin vastus ensimmäisen playerikierrokselle, eli he tulee olemaan mun papereissa sijalla 7. Oho! Kyllä. Mistäs vähän perusteluita? Hetki pieni. Täältä näin. No niin, siis KKhan on... KKssa on semmoista, niin kuin me ollaan itse asiassa aikaisemminkin puhuttu, niin siinä on semmoista nostetta ollut ja mä oon mietitty jossain liigalaisjaksossa, että onko se ollut valmentajan tuomaa nostetta. Nyt ehkä tulee se haaste, että miten sitten Olli Salo,
Salo ekaa kautta päävalmentajana, niin miten hän pystyy sitten sen valmennusvastuun ottamaan siellä. Ja ensinnäkin niin mun mielestäni, jos mennään ihan vaan pelaajiin, hankintoihin, maalivahdesta lähtee, Oskari Setänen ei ehkä vähän jäi varjoa, mutta mun mielestä erittäin hyvä liigaveskari. Ja nyt on hänen vuosi loistaa. Uskon, että tulee olemaan hyvä. Harmittava tapaus itse asiassa KK:sta tuli viime viikolla tietoa, että Martin Berger joutuu lopettamaan. Joo. Mutta kapteeni Bonsaksen tulee jälleen takaisin ja Petteri Nikkilä, joka on varmasti niin huikea haku. Niin. Hieno pelaaja. Kyllä. Joo, ja mä uskon, että KK tulee puolustusta vielä vahvistamaan, ei ole nähty mitään ihan, että se on ehkä se vähän kysymysmerkki KK:n kohdalla, että miten tulee pärjäämään, mutta Manninen, Rautiainen, Meskanen, Siikonen, Strömberg, Liedes. On hyvä hyökkäys. Tiedätkö, mikä mun havainto on? Mä siis, okei, sulla oli 7 ja mulla on 9. Joo. Mutta mä dikkaan tuosta Olli Salosta siis. Sehän oli Ilveksessä siis itse asiassa aika isossa roolissa siinä Karrikiven valmennustiimissä. Oli. Tuntee sehän pelin, on fiksu valmentaja. Kyllä. Ja sit katoppa tosiaan KK:n kokoonpanoa ja hankintoja. Niin nyt moneen muuhun verrattuna, niin aika varmalla pohjalla. Ei olekaan laskettu ulkomaalaisten varaan. Siis siellä on monta Ilves-taustaista jätkää, jotka kyllä toi tuntee toi Salo. Joo. Kun se tuo sinne Meskasen, se tietää tasan tarkkaan, mitä se saa. Sitten sulla on siellä niinku Lukossa hienosti pelannut Liedes, tämmöinen ikitaisteria. Siikonen, yritti vähän Jypissä, mutta nyt edelleen niinku mun mielestä potentiaali ylöspäin. Siinä on sellaisia niinku liigatasolle luotettavia jätkiä, jolta voi odottaa vielä steppiä ylöspäin. Eli kyllä sellaisten varassa, että voikohan tämä tsekkipoika onnistua. Ja tämän mä lasken ehdottomasti Kim Strömberg. Sentteriosasto kapea, Strömberg tietenkin todella isossa roolissa, mutta parhassa peliässä olevia ukkoja kyllä todella tietää, mitä saa. Plus, että mä luotan Saloon, niin odotan kyllä ihan positiivista kautta, mutta mä vaan mietin, että se viime kaudella jäi 9, niin voiko se hirveästi siitä parantaa? No, sä laitoit pari sijaa ylöspäin, mä pistän näillä puheilla siellä 9. Noniin, sehän on erittäin joo selkeä homma. KK on itse asiassa semmoinen niin kuin kiva seurata tyyppinen joukkue. Mutta sitten, ai että, ihanaa, nyt tää tulee vastaan. Tampereen Ilves. Niin, se oli Ilves 8 viime kaudella runkosarjassa. Tätäkään moni ei muuten muistaisi. Ei. Mikä se on nyt Lennart Petrelin? Mehän ollaan Ilveksestä puhuttu tässä podcastissa. Kivojen jätkien seura. Onko Ilves nyt vihdoin haastamassa? Nyt mä en laske Tapparan haastamiseksi sitä, että voittaa keskinäiset ottelut Tampereella. Vaan mä lasken sitä, että missä ollaan runkosarjassa tai missä ollaan kevään pudotuspeleissä. Mikä on Ilveksen sijoitus Petrelin papereissa? Koska fakta on se, että Ilves oli viime kauden 8. Ja mä tiedän, että siellä oli niitä NHL-lainamiehiä ja muita. Mutta mihin sä sijoitat sen nyt? Ai sekoittamassa. Mä oon puhunut kyllä jo tässä useamman kerran siitä, että Ilves on siinä kintaalla ollut, että tulee. Siellä on mun mielestäni urheilujohtaja Koskela, entinen NHL-scoutti, niin sai just itse asiassa 3 vuoden jatkosopimuksen, mikä on niinku huikea, koska mä uskon, että hän on ollut siellä tosi hyviä hankintoja tehnyt pitkään, rakentanut hyviä joukkueita. Paitsi viime kausi. Laskit aika paljon NHL-apujen varaan, lainamiesten varaan. Sehän. Joo, siinä meni, ja ei ollut ainoa joukkue, joka meni, mutta toisaalta nyt tulee se niinku, nyt tippuu niinku pommi. Onko näin? Odotan, mä otan vähän paremmin. Ota. Eli mille ei vielä, ei vaihdu Sheriffi kaupungissa vielä runkosarjassa. Joo. Mutta ja joka vähän kertoo sitten ehkä sitten, kun mennään ylemmäs, että missä mennään, mutta mun papereissa Ilves tulee olemaan oikeastaan hyvien hankintojen viime kausien, uskon, että virheistä on opittu, tulee olemaan siellä 4 runkosarjassa. Odotan innolla, ketä sä pullautat ulos. Mun papereissa Ilves parantaa runkosarjasta ja on viimeinen
top 6 jengi, eli Ilves on mun papereissa siellä 6. Dostal oli vuosia todella tärkeä maalivahti. Joo. Itse asiassa myös se Mäkiniemi tuurasi siellä todella hyvin. Ilveksellä oli hieno maalivahti 2. Kyllä. Nyt siellä on ulkomaalaisukot. Oh. Lannhammer, kova ukko KHL:stä, katsoo tilastoja. Kyllä. Mutta aina mä pienen kyssärin heitän silti, kun menee kokonaan se maalivahtiosasto uusiksi, eikä ole niin kuin liikakokemusta. Joo. No sitten Eemeli Suomi, Petri Kontiola, kiistatta pelipaikoillaan ihan sarjan eliittiä. Kyllä. Tästä ei varmaan kukaan ole eri mieltä. Joukkueessa on laatua. Esimerkiksi Ilveksen puolustus on mun mielestä sellainen, mistä ehkä vähän liian vähän puhutaan. Joo, on hyvä. On erittäin hyvä. On erittäin hyvä puolustus. Mm, kyllä. Tiedätkö niin kuin Jarkko Parikka, Niko Peltola, Aleksi Elorinne. Kyllä. Tällaisia nimiä tästä nopeasti heitän. Niin kuin. Mutta aika paljon Ilveksessä on hei nyt taas niitä ulkomaalaisia. Että tämä sun ylistämä Koskela, niin nyt katsotaan sitten, miten hyvin entinen NHL-skautti haistaa. Mutta kyllä Ilves laskee myös aika paljon ulkomaalaisten varaan tuota ensi kautta. Tai alkavaa kautta. No joo, onhan tässä muitakin seuroja ihan samassa tilanteessa, että se on 3 ruotsalaista. Mutta jos sä laitat molemmiksi veskareet ulkomaalaiset, niin se on aika harvinaista, että sä luotat niin kuin noin tärkeällä pelipaikalla. No mikä vika ulkomaalaisissa? Meillä perussuomalaisissa. Ei ulkomaalaisissa ole mitään vikaa, mutta niin kuin tavallaan se viime... Nyt mä sanon tämän ihan suoraan. että tässä liigassa on 2 joukkuetta. Toinen on Mikkeli Jukurit, koska Olli Jokinen. Mm. Toinen on Tampereen Ilves, koska Ilves vaan on niin sympaattinen. Kun mä katselen ja lueskelen kollegoiden arvioita ja kuuntelen niitä, niin näissä on pikkuinen optimismi aina näiden 2 joukkueen kohdalla, ja se voi olla perusteltua, mä en sano sitä. Mutta kyllä mä Ilveksestä löydän, niin kun mä katson top 6 jengejä, niin siellä on moneen muuhun top 6 jengiin verrattuna mun mielestä taas suhteessa kilpailutilanteeseen, niin siellä on mun mielestä vähän myös sellaista, niin kun, että mä en ole ihan varma. Joo. Ja se veskariosasto, olkoonkin, että tuo Langhammer on oikeasti vaikuttaa todella kovalta mieheltä, niin silti mua vaan pikkusen se arveluttaa. Ja sit kyllä mä heitän tämänkin tähän vielä nyt ihan rehellisesti. Mulle se Myrrä on vähän kysymysmerkki päävalmentajana. Ja taas suhteessa muihin top 6 jengien päävalmentajiin. Mm. Siellä on tietysti aika paljon vaihtuvuutta. Ilveksen päävalmentaja pysyy. Se voi nähdä myöskin etuna. Joo. Myrrää mulle vähän edelleen niin kuin kirjoittamaton kortti. Niin no se on nyt 3. kauden aloittaa ja on tosta ollut aikaisemminkin mukana toiminnassa ja en mä tiedä, mun mielestä niin en mäkään ehkä sanoisi, että välttämättä se niin kuin oma, jos pitäisi valita tuota liigajoukkueelle, niin tuota päävalmentaja, niin ei se nyt välttämättä oma niin kuin ykkös tai edes kakkos tai kolmas ole, mutta en näe mitään ongelmaa siinä. Langhammerin, mitä nyt sanotaankaan, niin Marekin kyseenalaistamista, mä en näe mitään perusteita. Mun mielestä niin kuin todella kova hankinta. Ja ei, ole niin kuin, ei ole mitään, että olisi ollut huono viime kausi tai ei olekaan mitään kysymystä. Et se on käytännössä CHT-tason maalivahti ja toki niin kuin samanlainen lähti menee, että pitäähän siihen myöskin tilkitä se luukku, mikä on kuitenkin se tärkein pelipaikka. Mm. Vaikka joku valmentaja joskus on sanonut, että ne jätket, ketkä on kokoonpano ulkopuolella joukkueen tärkeimpiin, mutta se nyt on sitten toinen tarina siihen, mutta siis... Sulla on 4, mulla 6. Kyllä, ja oikeastaan tämä nyt ei välttämättä edes Ilveksen hyvistä hankinnosta, niin kuin vahvistuneesta virheestä, kaikista, mistä ollaan tässä puhuttu, mutta myös vähän, mä näen muutaman joukkueen kohdalla tuossa vähän kysymysmerkkejä, mitkä tiputtaa heidän sijoitustaan, niin myös vähän ehkä sieltä. Joo. Sen takia niin Ilves on 4. eikä 6. esimerkiksi. Joo. Mut kuten sanottu, niin molemmathan me laitetaan Ilvestä ylöspäin. Ylöspäin. Ja siis kyllä mä toivon ehdottomasti, että Ilves olisi niinku top 4 jengi. Mm. Että se haastaisi oikeasti Tapparan. Nyt tulee uusi halli, hieno kausi. Niin mä toivon Ilvekselle kaikkea hyvää. Kyllä. Mä vaan vähän aina on allerginen sille niinku sellaiselle, Ilves on niin sympaattinen ja toivotaan parasta. Et niinku, katsotaan, miten menee. Mä sanon 6, sä sanot 4. Just näin. Tuossa saatiin vaihtuvuutta. Kyllä. Mikäs meillä on seuraava jengi sitten? Nyt on mielenkiinnolla, odotan. No. 7 oli Oulun Kärpät. Oliko Kärpät runkosarja 7? Oli. Ne.
Oliko se niinku sulle, millainen yllätys se oli sulle, positiivinen, että ajatteliko sä, että ne oli vielä alempana vai? No kyllä mä muistan, että on ollut vähän ylempänä. Joo. No nyt on hyvä. Tästä voidaan montaa mieltä. Mä lataan tähän siis, se viime kausi oli heikko. Joo. Nyt siellä on Lauri Mikkola päävalmentaja, erittäin tuttu mies Kärppä-organisaatiossa, mutta totta kai se on ison suurennuslasin alla koko se jengi. Siis on. Lähtökohtainen on. Tilanne on vähän poikkeuksellinen Kärppiin. Kyllä. Lisää vähän poikkeuksellista. Kärppien maalivahdit. Siis Kärpissähän on aina hyvä veska. Enkä mä sano, että tämä Galimovkaan nyt on lähtökohtaisesti huono veska. Mm. Mutta heti mä pystyn löytämään Kärppien maalivahtiosastolta isompia kysymyksiä, mihin siellä on viime kausina totuttu. Ja sitten kun tuohon listataan se, että puolustus. Se on ehdottomasti tuon Kärppäjengin mun mielestä heikko kohta. Okei. Niin kysymysmerkkejä paljon. Mutta Kärpistä puhuttaessa, niin eihän niille tule semmoista tilannetta, että niille ei olisi veskari. Ei. Että jos Blomqvist ja Galimov ei lähe, niin kyllä siellä sinne tulee sitten. Se on sit on niinku Brodeurin maa. Dominik Hasek tulee niin, takaisin. Kyllä. Pelaa tappaa. Niin, no sitten se voi olla, että sit se on Brodeuri on sitten siinä luukulla. Niin. Mutta joo, ei tämä on hyvä pointti. Ja mä oon laskenut myös arviossani sen varaan, että Kärpät nimenomaan on jengi, jolla on pelimerkkejä sitten satsata. Kyllä. Ja mä näen jotenkin semmoista, joo, ihan hyviä pointteja. Siellä on puolustuksessakin ei ole samanlaista niin kuin tykitystä nimien puolesta, mitä on totuttu ehkä näkemään. Siellä on kuitenkin sitten toisaalta niin kaksinkertainen maailmanmestari Atte Ohtamaa tulee takaisin. Ehdottomasti iso tärkeä pelaaja, hieno hankinta. Kyllä. On sitten, että jos mietittiin, että viime kaudella, että mitä tapahtuu, kun Lasse Kukkonen lähti ja kuinka paljon se vaikutti. Nyt tuli Lasse Kukkonen sitten takaisin. Että siinä tavallaan näin, joo. Se on just näin, että Ohtama on huikea hyvä pelaaja nimenomaan ja älyttömän tärkeä joukkueelle. Leskinen hyökkäyksessä odotan tosi paljon. Kyllä. Varmasti Juhi Aaltonen täyttää paikkansa siinä, mitä häneltä odotetaan. Se on, kun Määnalasta jo eilen viime episodissa niin hehkutettiin. Kyllä, kyllä. Rädyn veljekset. Niin nyt nimenomaan Rädyn veljekset, Niemelä, puolustuksesta ja niin poispäin, niin siellä on aika paljon nyt sellaisia pelaajia, kenen pitää myöskin nyt ottaa seuraava steppi. Kyllä. Et tuossa niin tuo ihan kirkkain timanttihan Kärpillä on ihan liigan eliittiä. On, no, Casey Wellmanit ja kumppanit niin suomalaiset ja no Koblicek on hyvä ja ilmeisesti niin Troy Borgkin on se Ray Borgkin veli. Ray, kyllä. Niin pitäisi olla ainakin hyvä, mutta siis ehkä ei se nimekkäin kärppänippu 2000-luvulla, mutta mä luulen, että nyt koko organisaatio on semmoisessa, että siellä on niinku sitä nälkää ja siellä on, nyt on niinku hampaankolossa ja paljon tuosta viime kaudesta. Ja se tulee vähän niinku ehkä nostamaan sit mun papereissa ensinnäkin, että Kärpät on tottunut menestyä, siellä osataan ne hommat, mutta se ei välttämättä niin, just niin kuin sanottu, niin kysymysmerkkejä saattaa vielä olla ja aukkoa, mitä pitää tilkitä, mutta mun papereissani Oulun Kärpät on siellä 3. Sama. Yes, no niin. Tiedätkö, mä laskin tämän niin, että mä luotan tuohon Mikkolaan koutsina. Joo, kyllä. Nyt harjoituspelithän on mennyt heikosti Kärpillä. Mm. Kärpäthän on yksi niistä jengeistä. Okei, Tepsi on toinen, se käydään jossain kohtaa läpi. Joilla on aika iso juttu, kun koutsi muuttuu. Ja sehän vaatii aina aikaa. Mä oon laskenut tämän mun suunnitelman niin, että Kärpät pystyy vähän heikommallakin otteella olemaan siellä top 6 liepeillä jouluna. Ja sit siitä ne pystyy vielä kohti kevättä parantamaan, tekemään hankintoja ja nostamaan niin, että ne on lopulta runkosarjan 3. Mä en niin kuin ensimmäisenä panikoidu, jos syyskuu menee Kärpiltä heikosti. Mm. Niillä on ihan mieluisa toi startti tuohon. No, mä näen Kärpät just silleen, että se tulee olemaan se semmoinen kuitenkin se powerhouse tuossa, joka tulee olemaan top 3 käytännössä top 4 koko kauden ihan alusta alkaen. Valmentaja, ihan samaa mieltä, on tervetullut vaihto. Mikko Manner saattaa olla top 3 valmentaja, ketä vaan liigajoukkueeseen niin valitsisin ehdottomasti, mutta hän oli
selkeästi mun mielestä, mun tulkinnan mukaan hän oli yhden kauden liikaa siellä. Et siinä joku, niin. joku homma lopahti siitä, se tavallaan sen projektin niin parasta ennen päivä tuli siihen 3 vuoden, oliko se 4 vuotta, no, oli miten pitkä oli, ennen viimeistä vuotta. Tota, sitten se oli vähän tekohengitystä ja se näyttikin siltä, että siinä vähän kaikki niin kuin väsy, niin jotain siinä tapahtui. Mutta nyt on ihan eri meininki ja Raksilas tullaan näkemään, niin totuttuun tapaan, niin rummun pärinää kulta ei nähtyä, mutta kyllä näin on. Siis rummun pärinää ja iloisia ilmeitä. Monen muun kohdalla mä olisin, esimerkiksi sanotaan vaikka Helsingin IFK:n kohdalla, mä olisin paljon enemmän huolissani tällä hetkellä huonoista harjoituspeleistä kuin vaikka Kärppien. Mm. Mä jotenkin luotan siihen Kärppien rutiiniin sitten kuitenkin. Mutta sitten Lennart, onko nyt näin, että sä olet niin kuin aidosti ja oikeasti ja rehellisesti hyppäämässä Lahden pelikaassin bandwagoniin. Pelikansan pelasi upean runkosarjan viime kaudella. Kyllä. Uusi päävalmentaja Tommi Niemelä silloin eka kausi vei Pelsut top 6. Kyllä. Kato mua syvälle silmiin. Väitätkö sä, että Lahden Pelikans on top 6 jengi myöskin nyt tällä kaudella? Noniin. Mä, niin oli 6, kyllä. Mä otan vielä ton listan tosta. No, mä viime kaudella Pelikans oli 6, se oli ihan supersuoritus. Joo. Noniin. Näiden todistajan läsnä ollessa Aki sanoi sinulle, että Pelikans ei tule olemaan top 6. No niin. Mutta tulen yhtä lailla sanomaan, että Pelikans on noussut top 2 mun sydämessä tässä viikon aikana. Mä tykkään Pelikansista tosi paljon. Mä en ymmärrä. Siis miksi? Koska mä olisin ymmärtänyt sen moottorisaha Pelikansin, että se nousisi sun sydämeen. Se on joo. Siinä on oma viehätyksensä kyllä. Kyllä vähän toi Jörnisen lähtö niin koskettaa, mutta se jotenkin Pelikans on niinku just ehkä sen kaiken sen niinku mitä se on ollut, ja sehän oli ihan viihdyttävää ja viihdearvaltaan kovaa pelaaminen niin sehän kyllähän se niinku pelityyli ja se millaista meininkiä Lahdessa on ollut lauantai-iltaisin, vaikka kun siellä on IFK vastassa, niin kyllähän ne on niitä pelejä, mitä on niin kuin, mistä on nauttinut kaikista eniten, kun siellä tulee joukkueelle ne tyrväisiä, tulee niin kuin kattopalkeista saakka niskaan, niin ei mikäs sen kivempaa. Tiedon kaupunki, jossa on niin kuin jatkuva pieni väkivallan uhka. Niin, kyllä. Ei pelkästään kaukalossa, vaan joka paikka. Just näin. Mutta siis ihan tässä, ja sitten aina on niin, mä katsoin, että niillä onhan niillä 2 tsekkiä siellä, ettei sinänsä niin. Niin, mutta niistä vähän tuli toinen tsekki. Kyllä, kyllä. Että niin, aika takuu varmaan haku. Mutta siis tuossa Pelikansissa joo, mutta sitten jotain, niin kuin siinä on jotain semmoista fressiä tällä hetkellä. Tommi Niemelä valmentajana ihan huikea, jos sä mietit tuossa noin, ketä niiden kärkijätkiä siellä sitten on. Emil Larmi on huippuveskari. On hyvä haku. Huippuveskari, kyllä. Sitten mä tykkään vaikka Teemu Eronen, Joonas Jalvanti, Mikko Kokkonen, ketä sieltä vielä nostetaan esiin puolustuksesta. Siihen on Toni Utunen, 20. maajengissä. Kyllä, jotenkin, kyllä. Eikö se maailman mestari sieltä? Just näin. Siinä on meininkiä. Sitten hyökkäyksessä tykkää myös. Okei, siellä on kaksi todella isoa viime kauden puutetta. Se toinen lähti jo kesken kauden, Lässi, ja sitten Björninen, joka on ollut siellä johtava pelaaja pitkään, viime vuonna nousi sitten ihan niin kuin Suomen huipulle. Mutta siellä on edelleen Iikka Kangasniemi, siellä on tullut uusia äijä, siellä on joku Miikka Roinekin, niin kuinka sitten hyvästä pelimiehestä on kyse, ja 28 pistettä viime vuonna, ja ei ehkä mikään ihan, mutta veikkaan, että tulee pelaa huippukauden. Mä tykkään hirveästi tosta, niin kuin, en tiedä mikä. Ja sit siellä on se yksi Antti Tyrväinen. Niin. Otto Kivemäki ässissä parikymmentä pistettä voi helposti nähdä, että parantaa, mutta tossa on just se, tää on niinku, tää tavallaan niinku Henri Nikkanenkin teki 20 pistettä. Se on vaan niinku Pelikanssin kannalta niinku raaka fakta. Noniin. Ikävä raaka fakta, että jos sun lähtee Hannes Björninen ja Ryan Lash, ne on niinku tyyliin
ne oli ilman sarjan top 5 pelaajat. Ne oli ilman Lässiä niinku ihan tuossa hilkulla. Ihan niin. Tasan tahtiin meni Tepsin kanssa, joka meni finaaleihin sitten, mutta ne meni ihan tota. Siis se Lässin tavallaan piristys paitsi sinne kentälle varmasti koko sen itseluottamuksen kannat, kun se on se jätkä, että sit kun tulee se ylivoima, se kieppuu siellä jäällä sen kiekon kanssa sen minuutin niin, että se kiekko lopulta päätyy maaliin. Siis niin poikkeuksellinen jätkä, mutta täytyy muistaa, että jos me oltaisiin vuosi sitten tehty tätä ennakkoa, niin me oltaisiin silloin kannostettu Lässiä, koska se ei ollut tässä vaiheessa. Ei. Mutta Iikka Kangas niin pystyy olemaan lähes samanveroinen pelaaja. Jos ei, ihan kunnossa, ei, jos pysy, se on se totta kysymys. Kai, pysyhän kunnossa, se on treenannut hyvin saa treeningillä, että se on ihan hirveässä iskussa. Onko se treenannut ranteet, koska mä en ymmärrä, miksi ne pitää olla paljana? No, en mä tiedä. Niitä oli ennen aikaa, niin tuli semmoisia, nyt ei ole niin kuin, sanotaan, että ennen kuin lähdin ulkomaille, niin aina mulla oli ranteet semmoisia viiltoja täynnä täällä joka puolella. Mä en tiedä sitten, niitä ei tullut enää sitten loppupuolesta. Et kepin käyttö on vähän vähentynyt. Okay. Nykyään pystyy pitämään vähän niin, enemmän. Niin, että sitä tuli niin paljon enemmän. Mutta joo, hei pelikanssista vielä, niin, niin mun arviossa vaan, siis se on vaan niinku kylmä fakta, että mä dikkaan kanssa Tommi Niemelän meiningistä. Jätkät oli siellä yhdessä laittanut ruokaa ja ryhmäyttäminen tapahtuu tälleen vähän eri tavalla. Perheet, vaimot mukaan. Siinä on paljon positiivista hienoa ajattelua. Mutta vaikka ne on tehnyt itse asiassa ihan hyviä hankintoja, joo, niin silti vaan niin kova määrä johtajuutta, yksinkertaista osaamista, taitoa häviää, että ei ihan pysty paikkaamaan, eikä pysty vetämään ihan toista samaa kautta, niin mun sijaluku pelikanssille 8. Okei. Ja mä menin sinne sijalle 8. Noniin. Kyllä. Eli tavallaan me hehkutettiin molemmat pelikanssia. Ja mä hehkutin pelikanssia ja sä et ehkä niin paljon, mutta sit me ollaan kuitenkin 8. Mutta mä kerroin vaan, miksi mä tykkään. Sehän niinku. Joo. Tiedätkö, mitä mä hehkutan? Mä hehkutan Kalpaa, joka oli viime kauden 5. Noniin, anna tulla sitten. Mä sytyn ihan hemmetin paljon Kalpan uudesta tulemisesta. Jopa vähän turhan vähälle huomiolle ehkä ison kiekkoyleisön silmissä on jäänyt Tommi Miettisen tekemä työ. Entinen Kalpa-pelaaja, siis tuntee joukkueen, kalpalaisuus on DNAssa. On aktiivinen, luisteleva Kalpa. Nyt niin kuin iso ongelmahan on se, että siellä on niitä perhana loukkaantumisia tässä kauden alla. Kim Nousiainen, puolustaja Leijonissa, huikea kausi. Se on marras-joulukuuhun saakka sivussa. Se niin kuin vertautuu melkein siihen, kun Björninen pois siis suhteessa merkitys Kalpalle. Kyllä. Nousiaisen merkitys, ja se on tosi iso. Oliko Rissasellakin kovalla hankinnalla jotain ongelmaa? Mun käsittääkseni siellä Kalpalla on niin kuin tämä kysymys nyt, mutta siis vai Kiiskisellä jommalla kummalla, mutta Rissanen, Kiiskinen, niin kun taas tullaan siihen, että varmasti tiedetään, mitä saa, jos jätkät on kunnossa. Kyllä. Niin kun, onko enempää niin kun Kalpan näköisiä pelaajia? Tommi Miettisen valmennus, edelleen Kilpeläinen soiva pelimaalilla. Ennustan Kalpalle edelleen ihan hyvää, mukavaa kautta. Joo, kyllä. Siellä keskikastissa tulee varmaan ihan mukava kausi. Mutta on muuten taas yksi Kapanenkin, Konsta Kapanen. Joo. 03 syntynyt pelaaja siellä. Anteeksi, Oliver Kapanen ja Konsta Kapanen, molemmat on siellä. No niin. Ja sehän on hyvä. Kalpalla on se hyvä, että niillä on aika helppo startti. Siellä on 4-6-8 tekasta pelistä, siellä on 5 tuommoisia, ketä me ollaan laitettu, jätetty playereiden ulkopuolelle ja ei ole lokakuukaan, niin ei ole hirveän paljon pelejä, että on se niin kuin ehkä puhuu hyvän lähdön puolesta. Mä näen Kalpan kohdalla tietyllä tapaa, että siellä on sitä niin kuin vähän sama, mitä sä sanoit, että siellä on lähtenyt vaikka Kai Kantola, joka on ollut joku Miska Humalo ja ketkä on ollut sitten niin kuin liidereitä siellä kopissa. Kopissa ja toki niin kuin mielenkiintoisia tulokkaita, just nimenomaan Kiiskinen, joku Simon Taival, Rissanen, Järvinen. Tätä Simon Taival kello loukkaantui. Musta nyt onko näin? Joo. Okay. Mutta siis ehdottomasti hieno pelaaja. Aapeli Räsänen. Mm. Tosi
mä niin siis vähän hyvä kalpaa, mun joo. On pakko sanoa. Mä en niinku, mä en jotenkin niinku, mä en sano, että kalpa on huono, mutta mä jotenkin näen, että tossa on vaan niinku, tossa on vielä vaan kovempia nippuja edessä. Mä en sano, että kalpalla ei ole täällä niinku mahdollisuuksia kuuden joukkoon, mä en missään nimessä pois sulle, mutta nyt kun mä tällä hetkellä teen näitä arvioita, niin mä taisin jättää ne jopa niinku pelikanssi alapuolelle kyllä siellä 9. Mä näen kalpalla katastrofikauden ja näköjään. No en 9 katastrofi. No ei joo, mutta siis on, ehkä siellä odotukset on korkeammalla. Et varmaan sinne niinku, sieltä 5-6 kyllä kiinnostaa kovasti, mutta mä en näe, että siinä on kilpailijat on ehkä pientä niinku etua ottanut siihen nähden, ja kalpalla on mahdollisuudet jopa kuuden joukkoon, mutta koska naapurissa on menty vielä tehty asioita paremmin, niin mä luulen, että tulen olemaan siellä, mitä mä sanon, 9. Joo. No mä laitan kalpa siellä 7, en mäkään sitä top 6 saa. Joo. Ja laittaisin top 6 ilman muuta, ilman näitä isoja loukkaantumisia tässä alkukaudessa. Joo, se on totta. Se Kim Nousiainen varsinkin on ihan älyttömän iso. Et se on kuitenkin siellä liiderinä ja kiekollisena, pelillisenä liiderinä, ja sitten se on varakapteenina, niin myöskin johtava pelaaja joukkueen sisällä. Niin mut tiedätkö, mikä on niinku hauskaa, mä mietin, että jos miettii näitä, niinku, että ensin toi Ilves, tosi kriittisesti mä käsittelin Ilvestä ja siellä 6. Mm. Ja sitten niinku hirveä hehkotus kalpasta ja siellä 7. Joo, on tässä niinku hauska, miten niinku lähestyy. Mutta sitä Ilvestä mä jotenkin ruoskin siksi, että mä haluaisin siltä enemmän. Mm. No mutta mä taas sitten mä näen sen niinku, että nyt se tulee. Ja sitten kalpalla mä näen just sitä, että sit se on vähän jää junna paikalle. Nähän arvioita, vaan näin se välttämättä perustu ihan täysin. Se on just näin. Että se on se visio tavallaan, että mitä se kaikki tieto, minkä sä otat sisään. Ja onko se loukkaantumiset ja on ne harkkapelit. Ja on se niinku, tiedätkö, semmoinen yleinen viba siitä jengistä. Niin kyllähän sekin on. Niin kuin sehän se kuitenkin sit vai eihän ne ole ne, jos tämä olisi niin helppoa, että sä katot noi pelaajat, niin se olisi Jokerit ja voittanut koko 2000-luvun alun ja HIFK:i nyt 2010-luvulla mestaruuksia ja Kärpät, ja eihän tässä olisi mitään järkeä. Se on niin kuin tavallaan rahalla ostettaisiin mestaruudet ja muut ruikuttaisiin vieressä, että et kun ei se vaan mene niin, että toki niin kuin, niin sen takia siinä on myös oma semmoinen niin kuin viba ja semmoinen, minkä semmoinen henkinen puoli siitä, ja sitähän on vaikea arvioida ulkopuolelta, mutta pitähän sitä pystyy arvioimaan tässä näin, että miten nuo kaikki palaset, kun niitä laittaa yhteen, niin mitä tulee, ja voihan se olla, onhan siinä semmoinen mahdollisuus, että niin kuin me ei molemmat olla ihan täysin oikeassa noiden runkosarjasijoitusten suhteen. Todennäköisesti. Voi olla, että molemmat laput ei mene oikein. Voi olla. Varsinkin niissä on paljon eroavaisuuksia. Niin mutta sitä just, että niinku tähän vähän samoin hankaluuksia tässä on. Ja sitten oikeasti, niinku mä en tiedä, onko se vaan se semmoinen, tiedätkö, fiilis, että vitsi on hienoa, kun liiga alkaa, kun tässä niin, on ollut tämä. Mä katson jo tosi niinku positiivisen laseen joka jengi. Se on kiva nähdä, että niinku missä kohtaa niinku osuu oikea, missä ei. Mutta. Ja sitten mun on pakko sanoa, kun sä nostit noita vanhoja Jokereita, IFK:t ja tällaista, niin mulla on kova väite, että tämän päivän liigassa yhä isommassa merkityksessä on se valmennus, päävalmentaja ja valmennustiimi. Se on se kilpailuetu. Niin kuin miksi mä lasken KK ja Ollisalo, Saipa ja Pekka Virta, Pelikans ja Tommi Niemelä, Kalpa ja Tommi Miettinen, tällaiset joukkueet. Mm. Se on niin kuin suhteessa kilpailijoihin, mä näen sen niin kuin kilpailuetuna. Liiga on sarja, missä on paljon nuoria eteenpäin meneviä pelaajia, ja tietyllä tapaa niitä pitää pystyä viemään eteenpäin. On, joo. Jos sä paat niin kuin vanhan Jokereiden niin kuin kaksi ekaa kenttää sinne pelaamaan, niin periaatteessa ne jätkät niin kuin johonkin pitäisi pystyä, vaikka mä olisin päävalmentaja. Joo, ja mä uskon, että se, niin kuin, se etu tulee siitä, että miten sen saa, koska kaikkihan pelaa suurin piirtein samalla lailla. Että jos sä rupeat katsoa tuosta noin, niin sanoo Petteri Sihvonen, että me tuodaan Petteri Sihvosta, mutta se on semmoinen henkilö, mulla ainakaan niin kuin
mitä pahaa sanottavaa siitä, että ei tässä ei niinku sen takia Sihvosesta puhuta koko ajan, mutta se on tuotu mahtuu tässä näin ja kaikki tietää, se on kuitenkin johtava asiantuntija tässä maassa, niin tuota jääkiekon saralla, niin kaikki tietää sen, niin hän tuo tosi paljon eroa niinku, tai niinku, tulee se niinku peli edellä. Edellä ja tuota, mun mielestä kuitenkin niin aika pitkälti niin samoja elementtejä on joka joukkueen pelaamisessa, kiekollisessa pelaamisessa, puolustuspelaamisessa ja kaikessa, niin mun mielestä se etu tulee nimenomaan siitä, että miten se saadaan se joukkue toimimaan ja miten se saadaan yhtenäiseksi ja miten se saadaan niin kuin tekemään enemmän niin sen yhteisen tavoitteen eteen. Et se on mun mielestä niin kuin merkittävin rooli valmentajana. Sen takia niin se, että miten joku piirtää jotain kuvioita, niin siinä nyt ei oikeasti ole ihan hirveästi väliä tuolla huipputasolla, koska kaikki osaa kuitenkin ihan hyvin. Jos et sä osaa, niin sitten jos sä oot fiksu valmentaja, sun tiimistä löytyy. Tuossa on monta semmoista, kenen vahvuus se ei ole se peli ja se kuvioiden piirtäminen ja äksät ja ympyrät, mutta se on tiimityötä. Sä sanoit hyvin tuossa, että se on ne valmennustiimit myös. Myös niin tota, fysiikkapuoli, kaikki semmoinen. Kyllä, että esimerkiksi KK:ssa niin on tuotu tällä vuodella niin kuin panostettu siihenkin, että on tuotu niin kuin täyspäiväinen fysiikkavalmentaja ja kaikki tämmöinen merkkaa ja sitten siitä se valmennustiimi luo sen ja kaikilla niin ainakin omat parhaiten toimivat tiimit on se, että kaikilla on selkeät roolit ja omat vahvuudet, mitkä ne tuo sen tiimin käyttöön. Sitten jos ei sulla ole, niin mitä sä tavallaan teet sitten, miksi sä oot mukana, että se voi olla vaan siinä niin kuin hengailemassa. Kyllä. Pitäähän sulla joku rooli olla. Ja sitten parhaat johtajat niin osaa käyttää ne resurssit, myös ne valmennusresurssit parhaiten hyväksi. Ja Kyllä näin on. Meillä on 4 joukkuetta jäljellä ja kun me käydään koko ajan siis viime kauden sarjataulukon mukaan joukkueita läpi, niin neljänneksi viime kaudella jäi Tampereen Tappara. Voin jo tässä kohtaa julistaa fanfaarien saattelemana, että aivan selkeä mestari, suosikki numero 1 sekä keväällä että runkosarjassa. Tappara runkosarjan sija 1. Kyllä. Nyt jos meillä olisi tässä näin, niin Kanadan maaliamme annettaisiin se. Toi on ihan karmeen kova jengi siis tähän liigaan. Siis, ai että. Heljanko, sitä varmaan kukaan ei enää nyt jauha, että onko se nyt hyvä veskari vai ei. Se on nyt varmaan tullut niin kuin viimeistään selväksi, että Heljanko maalilla on erittäin hyvä maalivahti. Tämä nuori piiroinen 20 jengistä ihan varmasti hyvä tuuraaja. Mutta sitten toi puolustus. Sehän meni Tapparalla käytännössä aivan uusiksi. Joo. Brady Austin, ootko sä kattonut CHL-pelejä? Aika huima kaveri. On sitten, onko jopa liigan paras pakki? Brady Austin, Kasimir Jürgens, Otso Rantakari, okei, Rantakari polvivamma, mutta on tulossa. Joo. Mikael Seppälä, leijonastatus, Joni Tuulola, Veli-Matti Vittasmäki, ja sitten ennestään löytyy Santtu Kinnunen sieltä. Ihan karmeen kova jengi. On. Tämä nyt pelkästään tuosta niinku puolustuspäästä käyntiin. Ja sä et ole huolissaan, että mitä, niinku, mistä viime viikolla puhuttiin tästä. Kuusella Peltolla Tapola. Niin. Se on ainoa kysymysmerkki, mitä mä näen. Koska sitten kun me ruvetaan katsoa tuota hyökkäystä, niin huhhuh, mikä jengi. Ja kun nyt nimenomaan toi Tappara ei ole sen varassa, että Kristian Kuuselan pitää olla kultakypärä päässä. Sen kultakypärän voi ottaa aivan hyvin Anton Levtsi. Sen kultakypärän voi ottaa Tyler Mauli. Laatua, leveyttä on niin karmea määrä tuossa joukkueessa. Ainoa kysymysmerkki, minkä mä näen, on se, että nyt sitten Tapola ja Peltola Kuusela jotenkin ei saisi sitä hommaa sovittua, mutta mä väitän, että kyllä toi CHL on näyttänyt, että ei tarvitse senkaan kasalla huolissaan. Tappara mun mielestä niin kuin by far runkosarjan voittaja. Okei. Okay. Oliko tähän? Mitään lisättävää. Niin. Tai näet sä jotain heikkouksia, mitä mä en nyt osaa sanoa? Vai sitä tietenkin tää... Tapola. Ja tää on ihan vaan niinku, mutta mä jotenkin näen, että se on aina, nyt on vähän niinku, kun on 4 kautta valmentanut päävalmentajan liigassa, on voittanut 2 kultaa ja 1 hopea, niin se on ihan himppasen vaikea niinku lähteä hirveästi kritisoimaan, mutta
mä en tiedä miksi, mutta mulla on siis, ja nyt tää ei liity mihinkään, että älkää nyt luuko, että mulla on jotain insidea sen enempää. Että tää on niinku semmoinen ihan ulkopuolinen mielikuva, mutta mulla on vähän ollut semmoinen, että se on pikkasen aina valmis pöydässä operoinut. Että se on muut niinku tehnyt taustat hyvin, ja joo, se on tullut siihen, ja tadaa, ja sitten se on antanut poikien pelaa. Ja nyt on selkeästi huomattu, että se tekee niinku vähän omia valintoja tuolla valmentaja- tai tuossa kapteenin valinnoissa, ja se on niinku, nyt se näkee semmoista, että on vähän niinku jotenkin, ainakin ulospäin, joo, että on vähän niinku nyt omaa kädenjälkeä laittamassa tuohon noin, niin nyt nähdään sitten, että sotkeeko se hommaa vai vahvistaako se, että on jotenkin, siis en mä tiedä, onko kenellä, onko maailman ainoa, tai ehkä nyt ei voi sanoa maailman ainoa ihminen, mutta liigakiekkoa seuraavista ihmistä mä ainoa, joka vähän niin kuin Tapolalle pitää jotain niin kuin todisteltavaa mua kohtaan. Mutta pidätkö sitä ihan poikana? En todellakaan pidä, eikä mä sano nyt mitään. Niin kuin mä sanoin, että viides kausi kun starttaa ja on päävalmentajan 2 kultaa, 1 hopeaa, niin se on kuitenkin ihan hyvin. Ja KHL:ssäkin on käyty. Ja tosiaan niin kuin ei ole tuohon niin kuin mitään lisättävää, että joku Patrik Virtakin, niin siellä niinku operoi tuolla taustalla ja mut jotenkin niinku mulla joku semmoinen. Jussi, olisiko tällainen? Relaa vähän. Relaa Jussi, joo. Tarviiks olla niinku kireä kuin viulun kieli niinku syyskuun lopussa? Niin. Vähän ohi pelejä tuohon harkkakaudelle ja CHL, miksi koko ajan pitää niinku rumpua? Mulla on niin hyvä. Joo, mutta ei siis se. On toi kova. Näet sä mitään tosi muuta kuin runkosarja ykkönen? Näen, kakkonen. Kakkonen? Kakkonen, kyllä. No niin, no sit mä tiedän jo kuka on ykkönen, mutta sen aika tulee ei vielä. Joo, mutta ei sanota, sanoisin, että saattaa olla ehkä kokonaisuudessaan niin tällä hetkellä pelänippuun katsottu, niin aika lähelle kyllä, että on niin kuin liigan paras materiaali. Siis ihan selvästi paras. Mä heitän jopa sellaisen kovan statementin nyt suhteessa tämän päivän liigaan. Siis ei pidä verrata johonkin IFK-jengiin 98 kaudella. Mutta niin kun suhteessa niin on tämä vaan niin kun todella kova joukkue. Mm. On. En mä sitä sano. Okei, kärki. Kuusela on jo vanha mies. Ei Kuuselas tarvii olla huolissaan. Spano 42 pistet viime niin, kaudella. Niin, mä väitän, tarkoitan, että jos sulla olisi. Se oli niinku silleen ihan ok kausi silleen. Tarkoitan, että jos sulla olisi tossa niinku Pekka Jormakka 30 V. Niin. Kyllä. Joo. Mutta eihän siellä ole niinku. Niin, ja Peltola on toinen yli 30 hyökkääjä, mutta se, joo, olisi, Peltola, se olisi siinä sitten. Mun mielestä ne on ihan ok. ok yli 30 hyökkääjä. Niillä on yhtään. Ei kun veli, Vittasmäki on 31 pakki. Niin. Siinä on niinku, ne on kolme yli 30 pelaajaa. Ikärakennekin on ihan helvetin. On joo. Niin kuin se on yksi, niin kuin, joka on tehnyt 1000 pistettä liigassa. Jengi ei jaksa katsoa jotain Kuuselaa, kun se. Se vetää treeneissäkin kultakypärä päässä. Niin. Peltola on huikea jämä siitäkin, että se, niin kuin pudotuspeleissä, sitten kun tiukat pelit tulee, niin se on vaan uskomaton. Mut. Bertrandi on muuten, mä en huomannut, Bertrandi on 30 kyllä. Mutta. Niin Bertrandikin vetää siellä. Se on ihan ok kanssa. Se on, se on toisaalta se on ulkomaalainen, että se ei Aki Halla-aho, niin ei syyty. Ai että, okei, mulla Tappara ykkönen, sulla Tappara kakkonen. Joo, mutta varmaan niin kuin viesti on aika selkeä, joo, mikä liigalaissa on tämä Tapparaa ja Tapparan kannattajille. Että ja on keväällä. Nauttikaa. Niin. Pojat. Ja nyt ei tarvitse olla kireä kuin viulun kiuru. Ei tarvitse olla kireä kuin Tapola, että nyt nauttikaa. Mut sitten. Hei, onko ainoa valmentaja, joka hymyilee näistä pressikuvista Tapola muuten? Sitä mä en ole huomioinut yhtään. Tässä on muuten, mä katson tässä on näitä valmentajakuvia liigasivu. Tässä Tapola. No kyllä nyt varmaan nähnyt just ton nimilistä, mitä ei valmentaa, niin hymyilyttää. Arvaa hymyileeksi Duffa? Hymyilä? Ei. Ei. Arvaa hymyileeksi Pekka Virta? Ei. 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 Mitäs Tommi Niemelä? On. Tommi Niemelähän hymyilee, vaikka se olisi vihainen. Se on niin, silleen vaikea sanoa, se on tommonen virne. Jos se tulee vetää sua turpoa ja on vihainen, niin silti se vähän niin kuin hymyilee. Joo. Ei tää on muut. Tuolla. Jouko Myrrä ja Tappara. Tamperelaiset hymyilee ja ei muut. Ei, Atu Seli ja sitten toi Tommi Niemelä vähän sinne päin. Mä en tiedä, Atu Seli hymyili viimeksi 10 vuotta sitten. Mä en tiedä, mutta mä en tiedä, me ei noit huomioitu yhtään. Niin kuin valmentaja
Hymyindeksi. Hymyindeksi, joo, mutta uusi halli ja hyvät jengit molemmilla Tapparan valmentajalla, niin kyllä mikä siinä hymyillessä. Tekee kyllä tosi paljon tuohon liigakiekkoon. Siis kyllähän Tampereen jengit on niin kuin periaatteessa melkein mielenkiintoisimmat tosiaan, just toi uusi halli ja kaikki, mutta sitten hei, hunajata sulle, hunajata mulle, Turun Palloseura. Onko Palloseura hei taas kolmen kärjes? Ei ole. Kun hän sanos, eikö? Ei ole mun, mä en mä tiedä, niin kuin, nyt mä hyppäsin kyllä. Äijällä oli tulossa joku hyvä siihen, mutta Palloseura oli kolmas nimittäin. Mutta mä ajattelin niin kuin saman tien, ennen kuin joku kuvittelee, että ne on kolmen joukossa tai finaaleissa, niin mä ajattelin, että nyt ei ahokkaan konstit ei riitä kyllä tää kausi. Että hei, tulee olemaan Ilveksen jälkeen viides, joo. Mutta ei nähdä ihan. Nyt on pikkasen, niin kuin otetaan yksi askel taaksepäin, että voidaan taas mennä eteenpäin. Mä luulen, että tässä käy vähän näin, että toi oli pikkasen semmoinen niin kuin ylisuoritus Tepsiltä viime kausi. Ihan täysi. Ja mä ihan uskon, täysi. Että no, Korpikosken tilannetta puitiin viimeksi, sitten ei tarvitse siihen mennä. Edelleen hyvä joukkue, edelleen mä uskon, että se kantaa se viime kausi, kantaa tuohon alkukauteen ja Tepsillä tulee olemaan hyvä meininki päällä. Ja sanon, että tosiaan viiden siinä tulee olemaan, mutta nyt otetaan pikkasen palautus sieltä maan pinnalle. Ja mutta en usko, että Turussa hirveästi tarvii kuitenkaan niin päätä pensaaseen laittaa tämä kausi. Että kyllä siellä varmaan ihan mukavaa hallilla käydä. Kyllä Linna-Ahteenkin, niin hyvää lätkää. Kyllä mä aion käydä mökiltä. Ahokas, hieno päävalmentaja. Kyllä, todella kyllä. Hieno. Projekti alkaa, pitää antaa aikaa. Nyt mun täytyy nostaa ulkomaalaiset. nyt mä tajusin, mikä mua on se pointti. Jos sä katsot Tapparan ulkomaalaisia, niin ne on kaikki jätkiä, että sä tiedät, mitä sä liigassa saat. Kyllä. Niin? Ei sun tarvi aprikoida, että mitäköhän, no Austin on tietenkin uutena, mutta joku Mooli tai Bertrand. Ei, sehän on ihan selvä. Pointti. Ja se on usein se niinku suurin juttu on se Pohjois-Amerikka versus Eurooppa. Sieltä voi tulla AHL:stä ihan floppeja, sieltä voi tulla East Coastissa ihan huippuäjiä. Et sitä ei oikein tiedä, että miten se yksi osa on se, miten se siihen Eurooppaan sulautuminen menee. Juuri näin. Ja, nyt... ja toinen on sitten, onhan siinä muutenkin aina semmoinen uuteen sarjaan tullessa, että Euroopan sisällä ne ei ole niin isot ne erot pelitavan suhteen tai sen kulttuurin suhteen, mutta siinä on ihan oikeasti, sulla on hyvä pointti siinä, että toi on ihan validi keskusteluaihe ja se vaan on fakta, että niiltä odotetaan paljon ja semmoinen ok ei välttämättä riitä, jos sun hankintaan niin kuin tekee hyvää tai huipputulosta. Tepsillä viime kaudella Kestner huippuonnistuminen, mutta nyt tarvitaan uusi Kestner tuohon jengiin. Tarvitaan noista ulkkareista joku ihan selkeä tuohon kantamaan. Mm. Puolustuksen kanssa mun mielestä ihan jees, Veskari ihan jees, mutta hyökkäykseen niin kyllä mä odotan, että sieltä pitää niin kuin oikeasti, kyllä sieltä tärkeitä jätkiä myöskin lähti. Kyllä. Et kyllä se Pajuniemen niin kuin tehopistesaldo tuohon kiva olisi niin kuin tuoda, tai Kestnerin. Nämä on, niin kuin, nämä on niitä faktoja, minkä kanssa nyt sitten ahokkaan valmennustiimi pelaa. Ja sitten yksi pointti vielä. Tähän koskee myöskin Lukkoa. Mutta siis mietipä, miten pitkälle meni viime kevät finaalijengeillä. Joo. Ja sitten sen finaalin jälkeen niin sunhan on pakko antaa jätkille lepoa. Niin siinä ennen juhannusta hirveästi on yhteisiä kokemuksia ennen kuin tulee lakisääteinen loma. Eli itse asiassa Tepsin ja Ahokkaan yhteiset kokemukset on vielä melko vähissä. Mun mielestä se näkyy tällä hetkellä CHL-kaukalossa, mutta vähän kuin Kärpät, niin mä en ole huolissani, etteikö Ahokas saa tuota hommaa haltuun, vaikka nyt CHL-kistatta meni Tepsillä heikosti. Niillähän on hyvät pohjat viime kesältä, kun kaikki muut liigajengit niin veti etänä, niin Tepsi oli ainoa, joka treenasi Uraman käskystä yhdessä, vaikka korona oli pois, niin se alkoi, niillä on hyvät pohjat sieltä. Ne on edellisen kesänä treenannut, oli korona tai muut, niin ne on yhdessä vetänyt. Mutta mun mielestä Tepsin kanssa niin ei kannata nyt huolestua, vaikka ei se silläkään välttämättä lähde räjähdysmäisesti. Kausi jauhaa. Se alkaa vääjäämättä näkyä, se laatu, se oikea tekeminen, hyvät harjoitukset, mitä Ahokas vetää siellä. Mun papereissa Palloseura Turusta, niin kyllä se neljäs on hei.
Joo, mulla on viides tosiaan aika laitettu. Joo, kyllä. Hyvä kausi tulee olemaan. Ja tosiaan, niin mä näen, että puolustus on jopa niin kuin vähemmän kysymysmerkkejä tämä vuosi kuin viime vuonna. Et siellä on kuitenkin Virot ja Rafkinit nostanut ja on. Varmaan tulee nostamaan. Ja joku Elmeri Eronen, niin oliko pakkien pistepörssi ykkönen vai kakkonen viime vuonna? 40 pistettä varmaan ykkönen itse asiassa. Tulee varmasti löytää paikkansa. On Elmeri Viroa. Just näin. Niin joo, ja Ville Lajunen on hyvä ja Anttalainen ja kumppanit. Ei ole hätää siinä. He jätkät pysty klaaraamaan Rafkinit ja Anttalaiset aika hienosti finaaleissa. Kyllä, kyllä. Niin miksi se nyt hyytyisi sitten? Ei mitään hätää. Ei ole hätää, joo. Ja muistatko, oliko viime keväänä, niin täällä lukee itse asiassa, pitää tarkistaa, mulla on papereissa lukee Jimi Suomi, ketä hehkutin Miro Heiskasen näköisenä pelaajana, muistatko? Viime vuoden kevään liigalaisista, niin viime vuoden kuin viime kerran liigalaisista, niin mulla lukee tää paperista, se on siirtynyt Tepsiin. Kuka? Jimi Suomi. Oli nuorten MM-kisoissa ja... Se muuten, nyt mä muistin, kyllä. 18-vuotiaiden MM-kisoissa. Jimi Suomi, 2003 syntynyt. Joo, kyllä. Niin katsotaan, seurataan Jimiä muuten tarkasti. Tuleeko sulle Miro Heiskas viboja, kun katsot Jimin pelaamista. Nyt ei puhuta sitten, ei tarvitse rupea vetämään pelihousuja. Ei ole vielä uusi Miro Heiskanen tulossa. Mutta niin, 2003 syntynyt, että nuori poika, mutta painetaan korvan taakse. Että kuinka pihalla sitä on keväällä oltu vai ollaanko oltu. Mun täytyy Lennu sanoa, että aika samoin linjoilla me ollaan kyllä menty näissä arvioissa, koska mehän ei todellakaan tiedetty etukäteen, mitä toinen on arvioinut. Mutta nyt on kaksi jäljellä. Ja runkosarjan kakkosena viime kaudella Helsingin IFK. Kyllä. Meillä on Lukko ja IFK jäljellä. Jos Tappara ei ole sun runkosarjan voittajasuosikki, niin anna mä arvaan. Helsingin IFK voittaa sun mielestä runkosarjan. Joo. No totta kai voittaa. Sä et ole enää IFK:lla töissä, Lennu. Joo, sen takia tämä on helppo laittaa. Tapaat sen Tapparan ohi. Joo. On se hurja jätkä. On. Se varmaan sulatat sen sillä ja mennään eteenpäin. Anna nyt, jos ehdit, ja anna nyt kuitenkin pari perustetta tohon. Joo. Kyllähän pidän, että hyökkäyssuuntaan on tehty ylivoimaisesti liigan kovimmat hankinnat IFK:n. Olli Palola, Jere Innala, Eetu Koivistoinen, Otto Paajanen. Ja ketä sieltä lähti? Roni Hirvonen. Ja lähtiöinä Sallinen, Petrel. Joo, Petrel ei pelannut viime vuonna. Viime kaudellakin pois. Ketä sieltä lähti nyt? Ai hyökkäi. Leskinen, Sallinen, Boriströmi, Lundell. Niin. Nyt mun pointti on se, että pitäähän sun, jos sä noin menetät, niin pitää sun sisäänkin tuoda. Kyllä, kyllä. Aika hurja tukot lähti kyllä pois. Lähti. Eetu Koivistoinen pelasi ihan hyvän kauden viime vuonna. Oli playoffien paras pelaaja. Jere Innala tehnyt yli 60 maalia viimeisen 3 kauteen. Olli Palola viime vuonna SHL:n finaaleissa, Otto Paajanen Leksandissa runkosarjan 3. Ja nämä on tuttuja äijiä sitten ei tarvii, niin kun ne on suomalaisia, niin tiedetään mitä saadaan. Brownhurst ja Dykkikin saa puhtaat paperit. Kyllä, joo, just näin. Sitten siellä on toi Jordan Smaltz, joka ei ole vielä päässyt pelaamaan. Tässä on pikku juttu tässä. Mulla on 100% luotto Ville Peltosen ja hänen valmennustiimiinsä. Nyt on IFK semmoinen valmentaja, että ei tarvitse kysellä. Että hän tuntee talon tavat, tuntee enemmän, hän on koko organisaatio IFK-laisin pelaaja, ei kun ihminen. Niin. Ihminen. Corey Murphy, Samuel Tilkanen, Kipe Kuhta siinä apurina, hyvä maalivahtivalmennus, hyvä fysiikkavalmennus, hyvä videovalmennus. Sitten ei tarvitse olla yhtään huolissaan. Mä en voi nyt esittää sitten sulle vähän ehkä semmoinen, että mä en ehdi mihinkään väliin, mulla on niin paljon vasta-argumentteja. Joo, joo.
Sano vaan, jos on jotain tuohon valmennukseen. Kun aloitetaan valmennus ensin, mennään sitten hyökkäykseen. No samaa mieltä. Mm. Niin, kyllä. Sori, on pakko sanoa tämän, että mä oon samaa mieltä. Ja nyt tullaan nimenomaan, ollaan sen lehden kannessa, IS, ton urheilulehden kannessa on Ville Peltonen ja Olli Jokinen. Nämä on aivan eri tason päävalmentajat lähtökohtaisesti tässä kohtaa. Peltonen on pitkään ollut valmentamassa, ollut kovien päävalmentajien opissa, nähnyt Euroopasta käsin sitä hommaa. Okei, joo, mä tiedän Jokisen meritit Floridasta, eikä mä halua dissata outseita, mutta niin kuin Ville Peltonen, mä ostan ton. Joo. Ei tuu kaatumaan, koko tiimi on hienosti rakennettu tuohon hyökkäykseen. Jere Innala, takuu varma. Ei tuu hyytymään Nordiksen kirkkaissa valoissa. Tulee Vantaimeri pistää niin sanotusti lötöä pussiin. Kyllä. Olli Palola, sytyn todella paljon. Hieno pelaaja, parhaas iässä, pystyn näkemään hyvän tulevaisuuden IFK:ssa. Joo. Mä suorastaan rakastan tätä... Eetu Koivistoista. No kyllä Eetusta mä tykkään, okay, mutta no niin. Tämä HPK on entinen mies, tämä, joka tuli IFK. Paajanen. Mä rakastan Paajasen tyyppistä pelaa. Paajanen on niinku Jere Sallinen. Se on niinku ton tyyppisen jätkin. Ja Eetu Koivistoinen, ei siis varmasti hieno pelaaja, mutta tästä uusista kovista hankinnoista eniten mä ehkä pistän kysymysmerkkejä Koivistoisen kohdalle. Okei. Okay. Eniten siis näistä uusista. Enkä tarkoita, että pelaa huonosti. Mikä se ihan kuitenkin... 44 pistettä runkosarjassa ja meni niinku vielä peikko nostaa päätään. Okei, joo. Niin sille, että niinku uusi paikka Pekka ja vähän. Peltola ja Teppo Kivelä HPK:sta 90-luvun alussa. Näitä on vaan, ei pitäisi mennä sinne, mutta nyt on ehkä vähän semmoinen tyyppi kyseessä, että ei ehkä jotenkin mun mielestä niin ei ehkä ollut vielä ihan siellä niinku oli hyvä liigapelaaja, mutta ei ollut semmoinen ison yleisön tietoisuudessa vielä viime kaudella. Niin, mutta onko tarkoitus? Ja nyt on niinku että just ehkä mä ymmärrän ton pointin, että jos mä tai kerrois mun oikeassa, mutta et vähän niin kuin, että nyt on ne niin kuin itse ne odotukset lyöty tappi ja sitten vielä satuttiin allekirjoittaa niin kuin IFK:n sopimus, että nyt on niin kuin, nyt katsotaan oikeasti suurennusasialla, että mitä on syönyt. Juu. Että tämä on niin kuin tämmöinen, ja tähän nyt ei ole mikään tämmöinen, niin kuin, että tapahtuu se Helsingissä, voi tapahtua Tampereella tai Oulussa tai Turussakin, että tämä ei ole mikään niin kuin, tämä en ainakaan näe semmoisen niin kuin IFK on peikkona. Joo, on se tyhmää niin kuin mennä sinne vanhaan. Vielä tuosta Koivistosta, se vaatii niin kuin ego tulla tuonne Nordikselle. Siis sähän tuut niin kuin supertähtenä Raumalta. Liigan supertähti statuksella Raumalta. Ja sitten se faktatilanne on se, että siinä on niin kuin, tiedätkö, kun tuolla IFK:ssa nyt on perinteisesti se, että vähän vähemmilläkin statseilla ollaan supertähtiä, niin kuin, se niin kuin status. Ja, no sähän sä nyt paremmin tiedät kuin minä, enhän mä siellä kopissa ollut, mutta et, kyllä se vaatii aina, ja mä sanon, että Eetu Koivistoinen tulee floppaamaan. Mutta jos mä lasken niin kun, Innalan panoksen ensi kaudella, Palolan panoksen tai tämän Paajasen panoksen, niin mä luotan näihin kolmeen uuteen hyökkäjän enemmän. Okei. Tämä on niin mun näkemys. Mulla tuli vaan jotenkin semmoinen, että jos jostain niin noista, niin Palola ehkä, mutta en ole niin huolissaan. Ja kyllähän toi niin jotenkin sitten, että Eetu Koivistoinen, niin se on A-rinnassa. No se on totta. Mä tiedän, että sä tykkäät, niin kuin tietenkin itsekin, niin Teemu Talberista todella paljon. Ja hienon kapteenin. Upea äijä. Kapteenin sai IFK ja Otto Paajanen oli jo A-rinnassa edellisellä visiitillä ja Koivistoinen siihen. Niin kyllä sekin kertoo vähän ja se on käsittääkseni, nyt en ole ihan varma, pitäisi tarkastaa asiaa, mutta me ei ole mikään niin kuin semmoinen faktoihin perustuva podcast. Niin mutta käsittääkseni tämä ehkä tuli, tai mä ymmärsin niin, että tuli enemmän niinku valmennukselta tuli nämä valinnat, kapteenivalinnat IFK:ssa. Siinä on vähän aina vaihtelee, että jotkut valitsee ja jotkut äänestetään ja blää blää blää, että se ei ole mikään erikoinen juttu. Mutta kumpi sun mielestä on parempi tapa? En mä tiedä, se jotenkin tulee aina. Mä tykkään molemmissa omat hyvät puolensa. Ehkä tossa kun Peltonen uutena, niin se ehkä haluaa ottaa sen niin kuin omiin käsiin. Varmaan joo, varmaan näin. Että se on niin kuin hänen joukkoja. Mutta mä sanon vielä, hyökkäys on ehdottomasti hyvä, tosi hyvä, tosi hyvä. Mutta se ei ole mun mielestä suhteessa sen parempi kuin Tapparalla. Mun mielestä se on yhtä hyvä. Maalivahtiosasto, Karteik, itse asiassa entinen Tapparaveskari. Kyllä, on muuten ollut todella hyvä. Halonen, on. Karteik on ollut todella hyvä, oli
se viimeinen kysymysmerkki, mikä oli maalilla ehkä, mulla ainakin itsellä, niin se poistui tuossa CHL-pelien alussa. Kyllä. On samaa mieltä. Kartek on hyvä, Halonen komppaa hienosti. Maalivahtiosasto kuin Tapparalla. Mm. Aika iivenis mennään. Sitten kyllä. Tullaan siihen, mikä ei ole iivenissä. Se on toi puolustus. Ja mä ymmärrän hyvin. Että siellä on kaikki ulkomaalaiset loukkaantuneena tällä hetkellä. Katossakin, ota tuossa on kriittiset lasit, niin katossakin kriittisesti tuota IFK:ta. No niin, tulla. Mä ymmärrän, Salmelainen tulee tuohon totta kai vielä kauden aikana tekemään varmasti korjauksia, mutta IFK:n puolustus on ollut se heikkous ja on myös tämän kauden joukkueessa. Toi ei ole Tapparan tasolla. Siis ei vaan ole. Niin, no siis en mä tiedä. Siis kyllähän tiedän. No sä tiedät. Ja samoin tämän podcastin niin, katsojat. Niin, toivoisin, että mäkin tietäisin jotain. Niin. Mutta tosta puuttuu Mikko Luoto ja no mikä sitä Salin, joka loukkaantui nyt. Miten mä Otto Salin. Otto Salin, joo. Ja sit hyökkäyksestä tosta, mitä niinku listaa, mitä mä katon, sori. Siis Joonas Lyytinenhän on niinku aivan huikea seppä. Aivan on, huikea. On, ja noussut niinku mun mielestä pelannut paremmin. Sitten on huomattavasti kapeampi kuin Tapparalla. Kyllä sieltä, joo. Tuossa on niinku mun mielestä. Vähän, en mä sanoisi huomattavasti. Siinä on kuitenkin, että oikeasti jos katsoit Roni Ahonen, kuinka hyvä ja varma puolustaja on. Juha Nauvitu, NHL-kaliberin. Vittasmäen vai Roni Ahosen, ne pelaa samaa paikkaa? Kyllä sä otat Vittasmäen, jos sun pitää ihan pakkoa valita. Siis jos sä kysyt kumpia niin kuin parempi. Me vaan verrataan näitä puolustuksia. Sä et sano no, mitään kriittistä IFK:sta nyt. Sano jotain kriittistä. Eihän täytyyhän joka jengissä joku heikkous olla. Miksi? No koska joka jengissä on. Ei ole sellaista. Ei se mene niin, että joku on niin kuin. Kukaan ei Nordikselle suutu, jos sä nyt sanot jotain kriittistä. Anna tulla. Puolustus on IFK:n heikko kohta. Tarvitaan Lyytiseltä, siis toi niinku se, siis en mä sano, että niinku, et sä et ois, mä en sano, että sä oisit väärässä, että Tapparalla olisi laadukkaampi tai leveämpi tai mitä ikinä sanoitkaan puolustus, mutta ei ole huomattavan. Vaikka noi nimet on vähän niinku ehkä vähemmän tuttuja, niin siinä on kuitenkin niin joku Juha Nauvitu, niin ihmiset unohtaa, että se on kuitenkin pelannut aika monta NHL-peliä. Tapparalla on se Austin. Sä lyöt heti sinne niin kuin aivan toppitason jatkoon. Joo, no mutta kuka se on? Siis onko se pelannut se Austin ikinä Euroopassa? Sanoinko siitä jäänne ulkoa? Niin nyt sä, niin kuin, nyt sä niin kuin, sä koko jakson niin kuin puolitoista tuntia sä oot jauhannut, kuinka niin kuin ulkomaalaiset aina kysymysmerkki. Nyt sä oot nähnyt kaksi CHL-peliä sitten, se on ihan jumalavin. Mutta sitten kaikki muut, jotka on pelannut hyvin ulkomaalaiset, tulee ekaa kertaa Suomeen, ne on kysymysmerkkejä, vaikka ne on ihan hyvin pelannutkin tuossa. Mutta kun sä et voi verrata silleen, sä voit katsoa sitä kokonaisuutta, niin että se voi, eihän sillä ole mitään väliä, että onko sun niin kuin kolmospakki niin kuin parempi kuin jonkun toisen kolmospakki. Et sun pitää katsoa vähän niitä niin kuin kokonaisuutta. Ja totta kai siellä on huipputaitoa, siinä on hyökkäyssuuntaa, siinä on puolustussuuntaa. Ja mä näen, että niinku, nimenomaan hyökkäyssuuntaa, niin Tappara on edellä. Puolustussuunta ei välttämättä se ole. Mun mielestä tuossa on aika hyvää. Ja sitten on kysymysmerkkejä Kotkansalo, Luoto, Saliin. Tämmöiset jätkät. Teräväinen on vielä niinku, on pelannut ja pyörittänyt jopa IFK-ylivoimaa, mutta niinku vielä kuitenkin katsomaton kortti. Tuossa on ihan totta, ihan enemmän kysymysmerkkejä, mutta mun mielestä erittäin laadukas puolustus SM-liigaa. Joo, on. Ja siis nyt tässä kohtaa, kun ollaan nyt tämä vänkäys vängätty, niin mun paperissa on IFK on kakkonen. Että eihän me niinku hirveän eri mieltä olla. Mutta ymmärrän niinku kyllä. Mä pystyn näkemään. Ja mun mielestä niinku mä luen, että sekin ero, mikä tulee, niin just sen, niin kuin, miksi mulla on ykkönen ja sulla kakkonen, voi olla just nimenomaan toi puolustuksen ero, että sä näet sen eron isompana noiden puolustusten välillä, ja mä näen pienempänä, niin sen takia ehkä mulla kiapsahtaa IFK ja sulla Tappara. Niin, ja vähän enemmän kysymysmerkkejä IFK:lla kuitenkin. Mm. Vaikka huikein kovia hankintoja tullut huikein koveiden lähtiöiden lisäksi, niin Tapparas on niin kuin, no se on vaan jotenkin niin kuin kone, mutta on okay. Täytyy sanoa, että niin kuin, vähän yllättäisi noin kaksi marssit tuosta noin, niin karkkuu muilta. Niinpä. Koska niin sitten jos mä mietin kolmosen, mulla oliko sulki kärpät kolmosen? Oli.
Niin siinä mä näen, että siinä näistä kahdesta kärppiin on sitten tällä hetkellä niin on ero. Mutta sitten kysymys kuuluu, että meillä on yksi joukkue vielä käymättä läpi. Se on runkosarjan voittaja ja myöskin koko viime kevään mestari. Kyllä. Rauhan Lukko. Muistitko, että meillä on tämmöinenkin joukkue? Niin mihin, muistan. Mihin, kaksi millä vuotta, Lukko on piilottanut? Kaksi vuotta niin käytännössä ollut jopa niin kuin ylikin kaksi vuotta ollut Suomen paras jääkiekkojoukkue. Seksipeksi. Seksipeksi Virta. Kyllä. Se oli ensin, taisi olla meidän liigalaisen historia ensimmäinen otsikko oli, että palauttaa seksin Raumalla. Kyllä. Palautti. Mutta näet sä niinku ihan vaan, siis nyt mennään ihan pikkasen mun paperille siellä 11, niin näetkö sä, että niinku seksi palaa, tai tuleeko seksi Lappeenranta? Tulee. Seksi tulee välittömästi siis. se tulee. Se alkaa niinku heti. Se tulee peksin mukaan. Se alkaa heti. Se niinku erottiikka alkaa vaan tihkua. siellä on joo. Mutta penkit märkänä kisapuistossa. Kyllä. Mutta nyt Lukosta. Sehän on vaan niinku karmea paikka aina kun sä oot mestari. Niin. Silloin se tarkoittaa sitä, että sulta siitä joukkueesta lähtee vaan niinku aika paljon laatua. Ja nyt kun me ruvetaan niinku laskemaan Press, Saarela, Odet, Klok, Koivistoinen, niin aivan karmea määrä. Ja mä oon lähtenyt, mä oon suoraan sanottu, mä oon lähtenyt siihen niinku, ja sen tuomaan semmoiseen depressioon. Mä oon hieno niinku ollut seurata. Onneksi siellä on niinku sit joku Lassi Lehtinen, niin jatkaa, ja on siellä niinku hyviä palasia, puhutaan hyvästä liigajoukkueesta, ja siellä on huippupelaajia ja Hakuliset ja kumppanit, ja ei siinä mitään. Mutta mä jotenkin näen, että tämä dyykkaus nyt on vaan henkisellä puolella semmoinen, että kun sä oot ollut tuossa rallatellut käytännössä kaksi kautta ylivoimaisena ykkösenä liigassa, ja nyt tuosta lähtee tuommoinen. Mä en näe, että se vaan ikävä kyllä, niin liikaa lähtee, liikaa vaihtuu. Ja päävalmentajasta lähtien. Kyllä. Lukko tulee olemaan mun papereissa siellä 6 runkosarjassa. Mulla siellä 5. Että aika samalla. Mutta mieti tosiaan toi ylivoimainen, niin jos katsoo, että viime kaudella niin 2,12 pinnaa per peli runkosarjassa. Seuraavaksi paras oli IFK 1,92. Kyllä. Et voidaan puhua oikeasti aikamoisesta dominanssista, puhumattakaan se edellinen kausi. Niinpä. Niin nyt tilanne on vaan se, että tavallaan ei kaikki ole täysin alusta, mutta on niinku meidänkin katsoja ja kuuntelijoiden hyvä hahmottaa, että väkisin joutuu vähän niin kuin taka-askelista lähteä uudelleen asemiin. Joo. Ei voi muuta sanoa. Marko Virtanen, ihan hyvä, mutta kun ei se ole peksi. No sitä se ei ole kyllä. Ja peksilläkin kesti. Niin kuin projektit kestää aina. Eli Lukkohan on hyvissä asemissa, erinomainen urheilutoimenjohtaja Saalsted. Rauma on syttynyt joukkueen taakse täysillä. Paljon hyviä elementtejä. Nyt mun mielestä tärkeintä on se, että Rauma ei myöskään hylkää, jos ei nyt heti ollakaan niin kuin kärkikahinoissa. Joo, ei nyt muistutellaan, että mistä ollaan tultu tuohon tilanteeseen. Kato päävalmentaja, eikö se ole jopa vähän ahdistunut tuossa kuvassa? Tietää itsekin. Onhan se hirveä paikka mennä päävalmentajaksi. On siis tosi niin kuin ikävä, että tuommoiset niin kuin tavallaan sä et voi mennä paremmin. Miksi sulla oli pidätyskuva Virtasesta? Se on jostain syystä niin liigan virallinen kuva Marko Virtasesta on pidätty. Mutta sitten mun täytyy tuosta Lukosta kyllä se sanoa, että nyt kun katsotaan toi top kutonen. Annetaan posi, koska sitä pitää antaa myös. No mitä posia, joo. Sanoin, että toi mielenkiintoinen sama Jukuri oli hyvä treenipeleissä maalissa Lehtisen parina. Veskariosasto Raumala. Joo, ihan hyvä. Tosi hyvä. Vili Saarijärvi, 50 peliä 36 pistettä viime kaudella. Thomas Gregory jatkaa, pelasi hyvän kauden, jatkaa siellä. Mutta toi on vähän toi... Matthew Apti on pelannut treenipelit hyvin. Ei tuskin tule ihan Klokin saappaita täyttämään. Arttu Ilomäki ehdottomasti tavallaan paluumuuttaja Raumalle. Kyllä. Varmasti isossa roolissa. Tulee olemaan vähän ehkä vaikeuksissa kesken kauden siirtyi HVC viime vuonna Luuleosta ja ehkä vähän niin kuin
uutta nostetta taas uralleen, mutta tulee olemaan varmasti hyvä. Ja oma suositti Skalitski, villikortti, on pospisilja ja siellä jatkaa. Että ei Andre Hakulinen, tykkään tosi paljon myös Hakulisesta. Joo. Ja pitää nostaa vielä, vaikka tuli 33 pistettä, niin nyt pitää nostaa siihen niin kuin ykkösäijän tasoon myös. Kyllä Repokin voi vielä nostaa. Kouvolassa oli sitä jo, mutta nyt ollaan vielä astetta kovemmassa paikassa. Ja ei dumata missään nimessä, mutta mä luulen, että semmoinen pieni ehkä ailahtelevuus palaa Raumalle. Seksi lähti ja ailahtelevuus ehkä tulee mukaan, mutta varmasti sitten nähdään, aletaan kausi etenee pidemmälle, että miten reagoidaan ja miten pystytään sitten siinä arjessa ja kovassa pelitahdissa, niin ja kuka tietää, voihan olla, että nyt itse asiassa katsotaan tuossa noin Lukon lähtö, mun mielestä se ei ollut mikään erityisen. Niin, ja sitten tämä on niistä mun siinä on just, siinä on Tepsi, Ässät, HIFK:i, Kärpät, Tepsi, Sportti, Tappara. Mutta sitten kun tavallaan, okay. Sitten jos me katsotaan, että nyt kun mietitään se top 6, niin vaikka nyt sitten sijaluku vähän heittäisikin, niin Tapparaa ja IFK:ta me ei oikein saada top 6 ulkopuolelle. Ei mitenkään. Se on niin kuin vähän vaikea nähdä. Mutta sitten me tullaan siihen, että meillä on molemmille Kärpät 3. Kyllä. Mikä sulla oli 4, oliko sulla Ilves? Ilves. Mm. Mulla oli, mun 4 taisi olla toi Tepsi, Kärpät Tepsi, sit tulee Lukko Ilves. Niin nyt sit Lukko suhteessa Ilvekseen, Kärppiin ja Tepsiin, niin voi ne heittää pikkasen nämä meidän ennustukset. Meillähän on samat jengit top 6. Sitten siellä on Kalpa, mitäs meillä oli, KK? Peli kanssa sieltä niinku haastamassa. Niin. Voihan Lukko olla 3. Ihan yhtä hyvin kuin Kärpät. Ei ihan niin yhtä hyvin, mutta voi niin, olla. Siis niin, no joo, just näin. Ei yhtä hyvin, mutta. Sen takia se on 5. tai 6. Kysymysmerkki on Kärppien ympärillä, kysymysmerkki on Tepsin ympärillä. Siinä se on. Miten sä näet, mä tein yhden huomion tässä, kun mä katson näitä omia arvioita, niin miten sä näet liigassa, niin Missä on tiukinta taistelu? Mitä on semmoisia, niin mitä sä lähtisit nyt ensi kaudella? Mitkä on ne niin kuin? No jotenkin mulle erottuu. Tai siis semmoisia, että ymmärrätkö mitä tarkoitan? Ymmärrän. Joo. Anhan se perinteisesti se kympin joukko on se kympin viivan sähinä. Niin se on ihan samaa mieltä. Se on niin aika, tosi tasainen. Tämä on se niin kuin pointti, että vieläpä tuon, niin kuin me ollaan nyt puhuttu, mutta ihan syystäkin, niin tosiaan mä toivon Jukureille hyvää lähtöä ja hyvää kautta, mutta sitten kun me tullaan koko ajan siihen faktaan, että miten sä suhteutat sen Selinin Ässiin, Duffan Sporttiin ja niin edelleen, niin sit alkaa olla aika tiukka kisa. Kyllä. Ja nämä on ne joukkoja, jotka kisaa niistä samoista sijoituksista, niin tietyllä tapaa tämä on se just, mihin Jukurit joutuu. Et ei riitä se, että ihan jees, vaan siellä on niinku ihan sikahyviä jengejä samoista sijoista taistelemassa. Mä näen sen taistelun aika tiukkana. Toi top 6 erottuu mun mielestä kuitenkin. Joo, siis se on ihan sama, että sitten niinku tavallaan se on kotietu. Että toi 10 sijaan playereihin pääsy ja sitten kotietu, niin siinä on mun mielestä niinku, mihin mä etukäteen sanoin, että siinä on mielenkiintoisimmat ensi kaudella taistelut. Että joo, mä oon samaa mieltä, että kuulen sitten kärki. Mä en sano, että ei voisi tuolta niinku alempaakin keskikastista nousta sinne 6, ei missään nimessä, siellä on ihan laadukkaat joukkoja, ketkä sinne pystyy, mutta siis silleen niinku etukäteen niin resurssit ja ehkä se materiaali niin on aavistuksen selkeä. Ja sitten muistetaan, että käytännössä melkein joka kausi tulee joku aivan puskista. Ja siis viime kaudella se tietyllä tapaa oli Pelikans. Pelikans oli se, että se oli irtisanonut, lomauttanut koko pelaajiston niin kuin edellisen kesän toukokuussa. Tulee uusi päävalmentaja Tommi Niemelä. Kyllä. Ihan sikana kysymysmerkkejä. Ja sitten Pelsu vetää top 6 runkosarjassa. Niin kannattaa muistaa, että se Jyppi, joka me nyt laitetaan pahnan pohjimmaiseksi, niin who knows? I know. Ei ole. No entäs sitten niin. Se Saipa? Tai voiko Sport ollakin yhtäkkiä niin kuin kirkkaasti top 10? On, joo. Joku tämmönen, kyllähän se joku tämmönenhän siellä tulee tapahtuma. Onko se Juman kautta se Jukurit? Mulla on niinku toi suuri nousija on itellä Ilves sinne 4. tässä. Niin. Mut
Mutta se ei mun mielestä ihan samanlainen jymy-yllätys kuin Pelsu top 6:een. Ei. Viime kaudella. Että et tuleeko joku tällainen, niin aika näyttää, mutta vitsi, että mä oon innoissani, että kausi alkaa ja nyt jotenkin, nyt tämä meidän podcasti, nyt me ollaan siellä ytimessä. Todellakin. Ollaan ytimessä. Tätä tää on joka viikko. Pelit ensi maanantaina. Me ollaan nähty jo pari kierrosta. Kyllä. Me tiedetään, miltä Jukurit näytti. Me tiedetään, miten Kalpaa vaikutti loukkaantumiset. Joo, ja me pystytään katsoa, miten IFK hyökkäys suhteessa Tappara hyökkäys ja niin poispäin. Mm. Ja se on niinku, sitä meillähän riittää. Me ollaan sen verran pro. Kyllä. Meillähän riittää. Miten hei, omat vielä? Puhuttiin, mä haluaisin nostaa nyt, että me ollaan TPS-podcast, mutta hei, mitkä on sun semmoset, niin kuin, ei nyt tarvi sanoa välttämättä käyttää nimeä lempijoukkueet, mutta missä, niin kuin, mä oon Lahe bandwagonissa, niin heitä säkin pari semmoista. No mulla vähän vaihtelee osittain kausittain. Ei Saipaa. Ei kun nytte. Okei, kenelle sä toivoisit niin kuin sydämessä pohjasta menestystä just ja hyvää kautta? Just nytte, niin mä sanon Kalpa ja Saipa. Okei. No tietenkin sen takia seksiä tihkuva niin. Pekka Virta. Ja jotenkin mä tykkään siitä Kalpan, niin kun niillä on selkeä identiteetti, selkeä pelitapa, resurssit kuitenkin on, siis suhteessa resursseihin Kalpa suorittaa hyvin. Joo. Ja tää on musta aina niinku mahtavaa, mutta kyllä mä sytyn niinku perinteisistä seuroista, Helsingin IFK, Tampereen Tappara, Tampereen Ilves, Turun Palloseura. Mm. Kyllä niinku perinteisesti on sellaisia jengejä, mistä mä sytyn tosi paljon. Joo. Ässät vähän harmittaa, että ne on niin pohjamudissa. Mä haluaisin syttyä enemmän ässät. Niin. Ässillä onhan siellä, mutta se pitää se semmoinen niinku porilainen hulluus saada sieltä kaivettua esille. Se että siellä niinku ja on tuommoista, tiedätkö, niinku, ja mä jotenkin arvostan kyllä sitäkin että jotain, niinku, joka itse asiassa niin on paljon tää Tommi Kerttula on ja tekee niinku hyvää, ainakin näyttää, että tekee duunia ja yrittää niinku saada semmoista positiivista vibaa sinne, ja tällä tapaa niin onnistunutkin siinä aika hyvin. Hyvin, ja on aika avoimesti puhuu varsinkin tuolla niinku Twitterissä vaikeuksista ja elämästä liigassa ja niin en mä tiedä, onko mä joku romantikko sit kuitenkin, mutta kyllä mä kaipaan niitä semmosia, tiedätkö, mestaruusvuoden vähän semmoista vähän hulinaa ja vilinää ja niin. Sille, että ei ole niinku fani katsoma, seisoma katsoma huutaa ja räkii niskaa ja siellä pikkasen niin kuin mennään, että sitten vähän niin kuin sitä semmoista. Koska niin. Se on jotenkin niin kuin mun mielestä kaupunki, niin kyllä kaikille melkein tulee joku mieleyhtymä Porista siihen, että siis semmoiseen niin kuin. Ennen vanhaa, kun hokinaittiin meni äijät tekemään Poriin, niin niillä oli sadettakin päällä sen takia, että kyllä sitten selkään raittiin. Mutta. Eikä nythän ollaan jonkun verran, oli tämä suuri, mikä meillä oli arvokeskustelu, mikä meillä oli joo. Silloin. Mutta siis se, että niinku, et se tulisi, eikä sitä tarvi, ei tuossa tarvitse mitään Nickerson enää niinku nykyliikaan tuoda, vaan niinku, mikä se on se juttu, että siellä pitää olla niinku vähän kuitenkin jotain. Hyvä pointti. Jotain, että et nyt me ei niinku missään nimessä, aina pitää muistaa, kun me jutellaan näistä asioista, tämmöisistä niinku arvoista ja sitä, että mitä se joukkue edustaa, niin sehän pitää aina niinku taidokkaasti tuoda siihen nykypäivään se semmoinen joku Kalpan peli-identiteetti tai mikä ikinä, kenen seuran se onkaan, niin eihän se voi, jos sä elät siellä jossain menneisyydessä, niin se juna menee aika nopeasti ohi, koska kuitenkin laji muuttuu ja pelaajatyypit muuttuu ja säännöt muuttuu, ja että se tarvii vähän erilaista. Ja se on ihan sama kuin jossain liikemaailmassa. Ja nyt vielä se tärkeä pointti, sähän olit ehkä vähän paremmin viime viikolla hajulla kuin minä, se oli tuossa se Krista Kiurun mökillä, niin. Niinhän tässä todella tulee käymään, että jengihän tulee pääsemään tuonne halleihin. Kyllä. Ja jopa puhutaan, että rajoitukset poistuu kokonaan, siis vaikka on marraskuuhun mennessä. Kyllä. Niin nyt se ei ole itsestäänselvää, että jengi silti menee noihin halleihin katsomaan näitä pelejä. Mm. Nyt täytyy ymmärtää, että tässä on aika pitkään eletty sitä aikaa, kun sinne ei ole päässyt. Kyllä. Kilpailu siitä ihmisten ajankäytöstä kovenee koko ajan. Niin siinä mielessä, mitä sä sanoit, mä oon ihan samaa mieltä. Liiga ei saa jäädä sellaiseksi ihan kivaksi tasapaksuksi, mutta vähän yhden tekeväksi. Mm. Me ollaan molemmat kiekkoromantiikkoja, me ollaan sen ikäpolven jätkiä, että me rakastetaan liigaa, mutta meistä nuoremmat
ei enää samalla tavalla olekaan siellä niin kuin mukana. Ja mä koen, että me tehdään tässä podcastissa aika tärkeät työtä suomalaisen liikakiekon hyväksi. Ja halutaan tehdä nimenomaan. Ja halutaan, mäkin haluan, niin. Että toi liika pysyy elinvoimassa. Kyllä me voidaan. Tämän... Rakastan liikaa. Niin, meillä on itse asiassa niin luultavasti, niin pystytään, niin, niin kyllä. Me varmaan niin kuin vielä paremmin pystytään, jos me sammutetaan kamerat, niin vielä niin kuin enemmän puhua tietyistä jutuista. Niin. Että ei me täällä niin kuin toistemme takia olla, niin. olla pelkästään. Ei, totta ei. Kai me nautitaan, rakastaa tehdä tätä, mutta kyllähän jos meillä on mitään muuta pointtia tässä, niin sitten eihän me tarvita kameraita tai mikrofoneita. Että sitten me voidaan mennä tuonne, että senkin kuppilaan puhua liigasta joka aamu vaikka, niin kahdestaan. Kyllä. Kahdestaan. Totta kai se on isona osana tässä, mutta tota, en mä tiedä. Ja sen takia olisi tosi niin kuin nastaa, että mä tiedän, että meillä on paljon liigapelaajia, itse asiassa ylipäätänsä kaikkien liigojen pelaajia, pelaajia seuraa meitä. En tiedä, onko meillä vielä Uuden-Seelannin liigan pelaaja seuraa ja kuuntelee, mutta ehkä sekin tulee vaihtumaan tulevaisuudessa. Mutta antakaa he palautetta. Ja sitten jos on jotain, niin kuin mitä tahansa, olette lätkäromantikkoja, pelureita tai vaikka niin kuin Aki Linna-Ahde-shown kuuntelijoita, olette täällä, niin kuin, tuskin olette enää sitten, tai sitten tosiaan digannut tästä jaksosta, jos olette vielä tässä kohtaa paikalla, mutta ei mitään. Hei, kertokaa, mitä haluatte, koska me ollaan myös me ollaan tekemässä täällä tämmöistä jääkiekkohommaa, mutta myös niin kuin viihdyttämässä teitä katsojia ja kuuntelijoita. Et kertokaa meille tosiaan, oikeasti me janotaan palautetta ja tosi semmoista fiilistelyä kanssa, että mä tykkäsin taas viime viikolla, kun jengi on kuunnellut ja laittanut someen kuviin, niin sitten tulee itselle tosi hyvä fiilis. Joo, ottakaa Instagram haltuun ja jakakaa ihmeessä, jos tykkäätte jaksosta ja tägälkää sitä liigalaisia, mutta ottakaa myös sitä YouTube-tili haltuun. Ja nyt mulla on ihan hirveä kusihätä, mutta oliko Ebelistä jotain vielä? Ebeli on. Mulla on kaksi tuntia joristukin. Me ollaan kaksi tuntia joristu ja nyt, nyt on semmoinen ikävä tilanne, että Ebeli ei ole kovin pitkä. Eli tässä voi muuten tulla, sen verran täytyy sanoa, että voi olla, että kirjeenvaihtaja pääsee Keski-Eurooppaan ihan oikeasti Ebeliä kova katsomaan. Tässä on isoja juttuja vireillä. Tämä on kyllä ihan henkilökohtainen homma, että ei silleen niin kuin muuta kuin mutkan kautta liity Ebeliin, mutta sitten tulee Ebeli päivitys. Sitten tulee todellinen Ebeli. Mutta joo, tosiaan hei, Zihl-liiga on Oseania aika yleisen poliittisen ilmapiirin mukaan, niin lockdownissa tällä hetkellä. Siellä on niin hullut, kun se tuntuu, että jos mä vähän mietin, että täällä kiristettiin tai pidettiin kireellä noi rajoitukset, niin ja nyt ollaan avaamassa, mikä on positiivista, mikä on ehkä se linja täällä Euroopassa ollut, niin tuollahan vedetään sitten Australia ja Uusi-Seelanti vetää tiukkaa linjaa ja pelit oli viikonloppuna niin pannassa, eli ne on siirretty. Siellä on lockdowni päällä. Oho. Päällä ja käsittääkseni vielä ihan reipaskin, että sehän vaan kertoo sen, että Stampede on edelleenkin kärjessä ja kaikki on hyvin, että voidaan huokasta helpotuksesta, että 20 pisteen ero seuraavaan 15 pelin jälkeen pysyy vielä ja sinnehän nyt ei. Se on yhtä varma kuin HIFK:n mestaruus, että Stampede hoitaa Uudessa-Seelannissa. Ja ei mitään, tämä oli hei kiva. Tämä oli kiva ja toivottavasti niin kuin jaksoitte. Joka maanantai paukkuu, kello 18 julkaistaan jaksot Tubeen ja Spotifyhin ja joka paikkaan. Kiitoksia. Todellakin ja hei. Hyvä nyt se alkaa, joo. Seuraava kerran kun nähdään, niin sitten on kausi käynnissä ja ekat puheenaiheet jo liigakiekon osalta tämän kauden aikana, niin edessä. Nyt mä lähden kusella. Noniin. HIFK on kotosasta lista. Kiitos ja anteeksi.